No niin, nyt meillä on kunnia saada vieraaksi tänne Pirkanmaan ykkösehdokas, ja ykkösehdokas sen takia, koska se numero on 111, se on helppo muistaa, ja myös sen takia, että on ihan oikeastikin mun ykkösehdokas, ja eikä pelkästään sen takia, että olisi just tällä hetkellä jotain tiettyjä vaaliteemoja, mitä arvostan, vaan myös, en mä tiedä kuinka kauan mä oon sun juttuja somessa seurannut, niin mä sanoisin näin, että mä oon varmaan nähnyt sulta kuitenkin vähintään satoja postauksia, no varmaan tuhansia postauksia, kommentteja ja kaikkea tämmöistä, niin voisin sanoa, että 100% joka ikisestä on aina ollut, siis ties kuinka monia vuosia ajan silleen, että pelkkää asiaa, niin mistä se voi johtua, että miten susta on tullut niin radikaali ajattelija, että tämmöinen meikäläinenkin tämmöinen tosi radikaali tyyppi pystyy allekirjoittamaan niitä ulostuloja? Niin, en tiedä. Se on tuohon tietysti olisi kiva lähteä itsensä kehumaan, että on niin kuin järki-ihminen, mutta toi on vaikea kysymys, että mikä on saanut. Toi on oikeastaan aika iso kysymys. Kyllä mulla on ainakin semmoinen, mitä mä nyt äsken kuuntelin noin teidän, kun sä olit tuon Tarja Impion kanssa äsken linjoilla ja juttelitte, niin jotenkin vaan samalla tavalla ajattelevat ihmiset kerääntyi niin kuin yhteen. Joo. Se huomasi siinäkin, että eihän tässä niin kuin siitä ole kyse, että ajattelisi jotenkin erityisesti, mutta onko paljon samanlaisia ihmisiä, jotka ajattelee samalla tavalla, ne kerääntyy yhteen. Ja mä muistan silloin joskus vuosia sitten, niin kun mä olin lavalla esiintymässä, mä koulutin ja sä istuit yleisössä ihan eturivissä. Se oli eka kerta mun elämässä, kun mä sut niin kuin näin livenä. 2015. Okei. Niin jotenkin huomasin silloin semmoista niin kuin jonkun kaltaista sielujen sympatiaa siinä, että mulla on tapa kouluttaa sillä tavalla, että mä vedän aika niin kuin diippiä sieltä ihmisen kasvamisen kautta ja sieltä. Ja mä huomasin, että se teki sinun vaikutuksen. Joo. Ja minun teki sitten taas hirveän iso vaikutuksen se, että se mun juttu teki sinun vaikutuksen. Se oli vähän semmoinen erikoinen kohtaaminen. Ja mä en tiedä, onko me sen jälkeen sitten edes livenä kohdattu, mutta aina sitten näin jotenkin sosiaalisen median kautta, niin kuin nytkin taas, kohdataan ja päästään juttelemaan. Kiitos vaan, kun pääsin ja tämmöinen niin kuin arvostus on tältä meikäläiseltä sinne päin ollut aina iso. Että varsinkin sitten just sen tähden, että kun sä olet ottanut asioista niin paljon selvää ja sitten pistänyt itsesi peliin ja laittanut itsesi tuleen niin sanotusti, niin se on semmoinen, mistä mä nostan hattua ihmisille, että on niin sanotusti palleja. Niin ehkä tämä on sitten semmoinen yhdistävä tekijä, että on niin kuin kanttia sanoa ja siitä huolimatta, mitä ympäristö ajattelee. Ja tämmöisiä ihmisiä tarvitaan. Ja nyt se näkee tietysti tässä vaalikampanjassa, että nekin palautet, mitä mä saan koko ajan tuolta kentältä, nyt täysin tuntemattomilta ihmisiltä, niin se näkee, että ihmisillä on hätä ja ne kaipaa semmoisia ihmisiä, mitkä seisoo selkä suorana ja näin. Mutta joo, hei, kiitos, kun pääsin messiin, niin juttelemaan sun kanssa. Sä vedät näitä ihan sarjana, näitä keskusteluita, kun sulla oli äsken kauhean hätä käydä välillä haukkaamassa välipala ja sitten taas tulla seuraavaan. Ja mä en ole näitä sun kanavia tai tätä kanavaa sillä lailla katsonut, näitä livejä äsken seurasin edellistä puhujaa sen loppuosuuden ja sitten mietin, että mitä mulla on enää annettavaa, koska teillä oli niin hyvä vaihto ja hyvä palaveri. Tärkeitä tämmöiset kanavat, missä ihmiset pääsee puhumaan, että kiitos siitä, kun kutsuit. Joo, just näin. Tuosta tuli mieleen just tuosta sun selityksestä, että joo, siis mulle mun omassa elämäntarinassa aika hemmetin iso ja tärkeä juttu, minkä mä välillä meinaan unohtaa, on ollut just se, että kun tuossa toissa vuosikymmenellä kunnolla 2007, mutta jonkin verran jo ihan lukioiässäkin, oikeastaan voisi sanoa, että 98 vuonna mä jo luin ton Jari Sarasvuon Sisäinen sankarikirjan, ja se oli semmoinen ensimmäinen sukellus tähän, niin kuin voisi sanoa, amerikkalaistyylisen personal developmentin, itsekehittämisen, self-helpin maailmaan. Ja se on ollut Suomessa kirosana. Jari Sarasvuohan saa ihan hirveästi kuraa niskaan siitä, että se vähän niin kuin toi sen semmoisen niin kuin henkilökohtaisen kasvun ajattelun Suomeen. Koska Suomessa se on ollut perinteisesti silleen, että jos
sä tuut sanomaan, että hei, sä voisit olla parempi, niin sitten kun jengillä on niin saakelin huono se oman arvon tunto, niin ne suuttuu. Ne on silleen, että ai väität sä, että mä en ole täydellinen. Väität sä, että musta olisi jotain korjattavaa. Mitä ihmettä? Ai sä niin kuin sanot, että mä oon huono. No vaikka minä huono olisinkin, niin ei sitä minulla sanoa tarvi. Me pois. No, vitsi, sinä olet tuommoinen amerikkalainen. Me ollaan suomalaisia sosialisteja täällä. Me ei olla tuommoisia, joo siellä markkinatalousmaailmassa, siellä Amerikassa varmaan halutaan kehittyä ja kilpailla ja tälleen, mutta täällä kaikki pitää tasapäistää ja jos on joku lahjas lapsi, niin ei sille voi antaa mitään erikoistehtäviä. Sen pitää, vaikka se kuinka tylsistyisi ja vaikka koko Suomen joku tärkein lahjakkuus menisi hukkaan, niin pääasia, että ei kellekään, kukaan ei saa sellaista ajatustakaan päähän, että se, kukaan olisi jotain toista parempi. Ja tämä on ihan, siis vaikka mä sanon tälleen kieliposkessa, niin kaikki nämä, mitä mä sanon, tulee ihan kirjaimellisesti vastaan Suomessa ja on tullut mun 4 vuosikymmenen aikana niin kuin toistuvasti. Niin sitten siinä, joo, 2000-luvun alussakin ja näin, mutta 2007 mä kunnolla sukelsin syvälle tähän niin kuin personal developmentin maailmaan ja aloin kuunnella ties mitä Tony Robbins ja luin Steve Pavlina nimistä blogia, mikä oli silloin netin suosituin tämmöinen itsen kehittämissivusto. Ja tosi pitkään oli just se, että jos ihan sama kenen kanssa, missä tahansa piireissä yritti puhua mistään tämmöisestä niin kuin itsensä kehittämisestä, niin tuli pelkästään, se oli niin kuin cringe, se oli vaan silleen, että oh, se on vähän, siis se oli tosi noloa ja tosi silleen, niin kuin, jengi on vähän niin kuin vaikeana silleen, että tulee semmoinen niin kuin myötähäpeä reaktio suunnilleen jengillä, että aah, sä niin kuin yrität kehittää itseäsi, että onko vähän samalla lailla kuin vielä toissa vuosikymmenellä ainakin on ollut silleen, että jos joku olisi paljastunut, että joku käy terapiassa, niin se olisi ollut tosi noloa silleen, että aah, siis olette niin kuin hullu. Että on päässä, viiraks on vähän päässä, kun se joudut tämän terapiassa. Nykyään se on jo coolia. Se alkaa olla semmoinen, niin kuin, että kaikki coolit tyypit käy terapiassa. Että se on melkein mennyt niin kuin toiseen ääripäähän. Mutta että se on varmasti semmoinen, mikä tosiaan meitä yhdistää, että me ollaan oltu siinä niin kuin personal developmentissa ja tämmöisessä niin henkilökohtaisen kasvun koulutuksessa ja valmennuksessa ja mentoroinnissa ja mastermindauksessa ja kaikissa tällaisissa jutuissa, tai ainakin fiilattu sellaisia juttuja jo kauan ennen kuin siitä tuli coolia. Joo. Mikä mielestä tosi poikkeuksellisia tässä maassa? Joo, niin tavallaan joo, ja kyllä mä sen muistan. Kato, mullahan se lähti tavallaan vuodesta 1992 marraskuusta liikkeelle, ja silloin se oli se raitistuminen myllyhoidos. Ja siellä mentiin aika, niin kuin ensimmäistä kertaa elämässä mentiin aika syvälle sillä, että mikä sata jätken tikittämään, mitä varten valehtelee, mitä varten onko mikäkin despotti ja itsekeskeinen ja näin. Ja sieltä rupesi aika nopeasti löytymään se pieni pelkäävä kaveri sieltä sisältä. Ja sitä piti sitten tavaraa ruveta niin aikuisen järjellä ottamaan kädestäkin, että älä sinne sätki, että kyllä me niin ei tarvitse pelätä, että kyllä me tässä pärjät, että ota kädestäkin ja mennään. Eli piti tavallaan ruveta aikuisen järjellä kasvamaan siksi ihmiseksi, mikä pitikin olla. Ja se siitä matkasta tuli mielenkiintoinen. Mä muistan ensimmäisen 5 vuotta, niin mä leijuin ihan sillä, että jalat irti maasta. Ja valtava semmoinen, niin kuin, mä saatoin koko yön puhua oivalluksiani ja se oli ihan uskomaton aika, että mä sain tavallaan mun aivot niin kuin käyttöön. Niinhän ne riippuvuuksista sanoikin tai toipumisesta, että toipuminen on, niin kuin, se on riippuvuuksiin sitoutuneiden voimavarojen vapautumista luovaan käyttöön. Ja mulla alkoi niin hirveä semmoinen aivomyrsky ja oivalluksien sarja ja semmoinen kasvun aika ja kerran oltiin jotain Volvon takakoppaan pakkaamassa jotain tavaraa, jota mökkireissuun varten silloin Uudessakaupungissa, niin mä pysähdyin siinä, kun mä nostin sitä laatikkoa. Mä pysähdyin ja sanoin, että hittolainen, että mun aivot toimii ihan eri tavalla kuin ennen. Että ne tavallaan, se on vähän niin kuin lihas, että se rupesi tiedäksä tulemaan uusi synapseja ja kanavia sinne. Ja se oli hirveän innostava kasvun aika. Ja se teki sen, ei musta niin kuin hyvä ihmistä tullut, se vaan teki sen, että mä kasvoin niin kuin toisten ihmisten tasalle, että musta tuli niin kuin eläjäksi. Että se kiri siinä tuli ja se oli tavallaan myös murrosikäti. Oliko tämä 90-luvulla? Se oli 92, joo. Siis, eli tosi aikaisin. Joo, se oli 92 sillä ja silloin mä aloin kiinnostua ja lukemaan. Mä luin hyvin paljon. Kaikki, mitkä nyt tuntui yksinkertaisia, jotkut Deepak Chopraat ja tämmöiset, niin, mutta se oli silloin mulle kaikki ihan uutta. Tietysti tohtori Wayne Dyerin kirjat tuli kaikki niin kelattu monenkin kertaan. Ja sitten eri uskontoja myös koitin kaivaa ja hakea sieltä sitä. Niin se oli semmoinen. Sitten mä rupesin työssäni suoramyynnissä, niin mä rupesin niin käyttämään sitä omaa kokemustani myös.
mitä mä olin käyttänyt, kun mä rupesin päihdetyötä ensin tekemään ja päihdetyä sitten tietysti sain jakaa näitä asioita. Sitten mä menin niin kuin suoraan myyntiin ja huomasin, että ne samat lainalaisuudet on siellä. Et, ja missä tahansa käytännössä, että et mitä paremmaksi sä niin kuin isommaksi kasvat ihmisenä, niin sitä paremmin sun business menee. Tämä oli semmoinen iso, ja se on tavallaan surullista sillä, että siinä niin kuin maalistuu ja alkaa pitämään näitä kaikki itsestään selvänä. Tiedätkö, katsotaan, kun siitä tulee elämäntapa, että kuitenkin tästä on yli 30 vuotta aikaa jo sitä viiden vuoden isosta pyristyksestä. Ja totta kai kasvu jatkuu meidän jokaiselle ihmiselle edelleen. Kaikkihan me kasvetaan, ei me niin kuin periaatteessa paikallamme olla, mutta se kasvuvauhti, mikä silloin oli, niin se oli ihan niin kuin, tiedätkö, että se oli ihan niin kuin olisi narkannut. Että se oli, tiedätkö, se oli niin palkitsevaa, ja sitten kun uskalsi mennä ihmisten ilmoille ja sai kokonaan niin kuin ihan uudenkaltaisen maailman. Et se oli kyllä, mä koukahdin siihen todella lujaa silloin ja rupesin jakamaan. Sitten mä aloin raitistamaan ihmisiä. Mä olin itse silloin raitistunut, niin mä rupesin raitistamaan ihmisiä. Ja sit tultiin tohon sun äskeiseen pointtiin, että mä huomasin, että mä raitistan koko maailman. Et mä tiedän nyt, mitä se on. Mä tiedän, mihin se päästä jo tapahtuu, sitä raitistua. Niin mä huomasin, että ei saakeli viekö, että ei ihmiset halunnutkaan raitistua. Ja mä niin kuin törmäsin siihen, että mä en voi väkisin tiedäks, ketään auttaa. Ja sitten tuli semmoinen pieni ahdistuksen pätkä, että mä 1-2 tajusin, että kun ei ne halukkaan raitistua, ei ne kaikki halua tätä samaa, mitä mä löysin, niin sitten tuli semmoinen, että voi vitsi, että aukesko mun silmät vaan sen tähden näkemään, että toiset kulkee silmät kiinni. Ja se oli, tiedäks, semmoinen ahdistava paikka. Sitten rupesi enemmän niin kuin tulla tarve mennä semmoisten ihmisten pari, kenellä oli jo silmät auki. Ja sitä kautta sitten tietysti, kun tämmöisiä kohtaamisia tuli meilläkin silloin vuosia sitten, niin silloin pongaa ne ihmiset heti, että hei, toi on semmoinen ihminen, kenen kanssa mä haluan tekemisissä, silloin silmät auki ja näin. Ja sitten kun tämä jengi kasvaa, niin sitä kautta se jengi rupeaa luomaan vetovoimaa, sitten tulee semmoinen massa, tiedäksä, että siinä alkaa tämä gravity toimimaan, silloin se myös vetää ihmisiä puolensa, ketkä miettii, että mikä tässä elämässä on pielessä. Ja siinä sä teet pirun hyvää työtä, sä olet kerännyt hyvin paljon ihmisiä, niin koko tämän urasaikana, niin semmoisia, ketkä on ruvennut miettimään, että hei, voisinko me tehdä elämässäni jotain toisin. Niin sitten kun ne löytää sut, niin siinä on hyvä silta niin kuin niiden omaa henkisen kasvu. Että hyvää työtä teet ja tärkeällä asialla. Joo, kuinka siis monta, mennä sen kysyä, että kuinka monta tämmöistä palaveria sä oikeasti nytkin päivittäin pidät, sulla on aikamoinen tahti. 4. Okei, joka päivä. Sä oot nyt jossain, sä et ole missään pääkaupunkiseudulla nyt niin kuin fyysisesti. Joo, Alavuudella. Okei, tukikohta siellä ja selviytymistä, vai mikä se on se teidän kuvio, teidän niin kuin omavaraistaloudessa siellä, vai mikä se on se teidän messi? No siis mä opettelen käyttämään sahaa ja ynnä muuta tämmöistä. Mä oon täällä niin kuin oppipojan roolissa ja tarkoitus olisi saada ruokaa sille suoraan maasta, okay, josta ei tarvitse niin kuin neuvotella verottajan kanssa. Ja silleen, okay. Jotenkin siis, kun tämä systeemi on menossa sellaiseen suuntaan, että jokainen euro, mitä ei tarvitse käyttää, tai siis kaikki, mitä ei tarvitse niin kuin osallistua tuohon systeemiin, niin on kaikin puolin plussaa siis jo käytännössä, mutta myös niin kuin energeettisesti. Okei, no nyt tässä on osallistumassa politiikkaan, se on vähän niin kuin ehkä välttämättömyys, ja myös jossain määrin on välttämättömyys, jonkin verran euroja tässä tarvii niin kuin käyttää ja silleen. Mutta joo, siis tässä ajassa selkeästi toi tuommoinen preppaus, survivalismi ja kaikenlainen, siis omavaraisuus yhdellä sanalla, niin onhan sen on pakkokin olla nouseva trendi, niin sitten yleensä mä koitan katsoa, että mihin maailma on menossa, ja sitten menen sinne jo vähän edeltä, ja sitten alan itsekin niin kuin edistämään omalla toiminnallani sitä jotain tarpeellista trendiä. Mutta tosiaan noista itse kehittämistä jutuista, niin mä oon ollut sellainen, niin kuin niissä piireissä sanotaan, self-help junkie, että mä oon ihan hirveästi niin kuin lukenut niitä juttuja, mutta en ole sitten niin paljon toteuttanut. Oon välillä toteuttanutkin, mutta se on just niin kuin toi Eben Pagan sanoi joskus, että miten se oli balance, niin kuin studying, learning, doing, teaching, jotain tämmöistä näin, että olisi hyvä niin kuin vaikka opiskella, mutta sitten myös harjoitella ja sitten myös niin kuin käyttää ja soveltaa ja sitten myös jopa opettaa niitä asioita. Niin se on. Mut kyllä mä oon niitä saanut sit vähän paremmin tasapainoon, mutta kyllä se niin kuin aina jossain noista se pullonkaula on. Suuri osa ihmisistä ei niin kuin opiskele tämmöisiä itse kehittämisasioita välttämättä ollenkaan, mutta sitten kuitenkin tärkeintä varmaan olisi just se, että olisi ihmisiä, kenen kanssa ylipäänsä niin kuin jota voi mentoroida, jolta voi saada mentorointia, joten voi yhdessä opetella ja ratkoa asioita, ja sitten kanssa, että niitä
kanssa tehdään niitä asioita. Sellaisetkin ihmiset menestyy ihan hyvin, että vaikka ne ikinä miettisi mitään, mutta tekee vaan, niin sekin vie jo paljon pidemmälle kuin sellainen. Mutta toisaalta siinä on ollut puolensa, se on mulle hyvin ominaista silleen hirveän paljon niin kuin teoriatasolla pohtia asioita, niin on siitäkin kehittynyt myös tietynlainen vahvuus ja on siitäkin jotain hyötyä. Joo, toi on tota, Hellstenin Tommi sanoi joskus semmoisen, mikä pysäytti, kun se sanoi semmoisen lauseen, että ihmiset, kun ne havahtuu ja toipuu, lähtee toipumaan, niin tota, siinä on helposti tulee toinen koukku, eli ihmiset sairastuu toipumiseen. Ja toi oli semmoinen, mikä pysäytti. Ja sitten mä huomasin, että sitä tapahtuu aika paljon, että esimerkiksi niin kun ihmiset menee vaikka alkoholistin läheiset, niin ne menee vaikka esimerkiksi jonnekin Al-Anonin, ja saa sieltä sen voiman ja innon ja positiivisuuden taas sitä piiristä. Ja sitten kun ne lähtee pois sieltä, niin se alkaa hiipumaan. Joo. Ja tota, sitten ne kaipaa sitä taas, ne hakee jonkun äänitteen tai jonkun, ne menee jonnekin luennolle tai ne lukee joku kirjan ja sitten menee taas sinne palaveri. Eli ne tavallaan niin kuin koukahtaa siihen toipumiseen, siihen elämykseen, siihen, että vau, no nyt mulla on hyvä fiilis. Ja ne hakee sitä sitten taas vuodesta toiseen, ne ei koskaan ala elämää. Tässä on semmoinen riski, että ne jää tavallaan, niin kuin, siirtää vaan sen koukun siihen toipumiseen. Ja toi oli mulla kanssa semmoinen jossain vaiheessa, että mä rupesin miettimään, että hetkinen, että mun pitää siivet jo kantaa, mun pitää alkaa elämään niin kuin sillä, että mä en jatkuvasti mieti sitä, hain niitä elämyksiä, oivalluksia, ideoita. Niin kuin mä sanoin, että se oli aika koukuttavaa se ensimmäinen 5 vuotta, mutta sitten se seuraava 5 vuotta oli sitten jo semmoista iisimpää ja mä opettelin elämää. Mutta kun ihminen on tiedäksä 30-vuotiaana tulee murrosikään, niin se ei oikeasti mitään lasten katsottavaa. Se on niin kuin aika rankka trippi, että kun lapsena rupesi ryyppäämään ja sitten vasta kun raitistuu 30-vuotiaana, niin sitten rupeaa oirehtimaan ja kasvamaan. Niin se on just se, mitä sä äsken mainittit, että sitä on niin kuin yksin pirun vaikea tehdä. Et sen tähden siinä oli hyvä olla ihmisiä ympärillä, ketkä on käynyt sen saman polun. Ja mulla on kaikessa nykyään semmoinen motto, että ottaa, jos haluaa jonnekin, niin ottaa ohjeet niiltä ihmisiltä, jotka on jo siellä. Tiedätkö, ketkä on mennyt sen polun jo, on se sitten taloudessa tai terveydessä, fyysisessä tai psyykkisessä tai henkisessä kasvussa, niin aina niin kuin sieltä hakee niitä. Ja tämä on ollut suomalaisille vaikeaa, mitä tuossa alussa puhuttiin, että ottaa niin kuin ohjeita vastaan. Tiedätkö? Tämä on suomalaisille vaikeaa. Ja sitten tuohon mä haluan, itse asiassa mulla on hyvä semmoinen pointti, mitä mä olen käyttänyt tuohon, kun sä puhuit tuosta suomalaisten itsetunnosta, niin jos nyt, mä olen miettinyt se vähän sillä tavalla, että jos sä katsot suomalaista lapsiperhettä, tai siis mä puhun nyt ajasta 40 vuotta taaksepäin, voi olla tänäänkin totta, mutta uskon, että on osittain ainakin, että jos on suomalainen lapsiperhe, siellä on vaikka 1, 2, 3 muksua, ja sitten sinne kylään tulee toinen lapsiperhe, millä on kans 2, 3 lasta. Että siellä voi yhteensä sitten olla vaikka niitä lapsia, vaikka 4 tai 3 tai 5 meluamassa niin sanotusti. Vanhemmat on siinä sitten pöydän vieressä ja lapset huutaa siinä lattialle ja leikkiin ja sitten vanhemmat sanoo, että hei menkää nyt sinne Liisan kamariin, että aikuiset saa puhua tässä, että olkaa nyt hiljaa, menkää sinne ja pistäkää ovi kiinni. Ja ne menee sitten sinne Liisan kamariin ja lapset leikkii siellä, välillä kuuluu vähän kovempi ääni, tulee joku riita tai joku kuuluu sieltä, niin joku näistä vanhemmista huutaa, että nyt ei tapella siellä. Ja sitten taas jatkaa sitä omaa keskustelua ne vanhemmat. Ja tämä on semmoinen niin kuin, jos sä taas otat esimerkiksi jotain Keski-Euroopan perheitä, missä on lapsiperhe, ja sinne tulee lapsiperhe kylään, niin tämä perheen isä nostaa sen tyttärin sen pöydälle, että kattokaa, tanssiprinsessa, kattokaa meidän prinsessa tanssi. Että siellä on lapset niin kuin läsnä siinä. Sitten kun Suomessa tulee joku tämmöinen, että päättäjät tekee jotain sannamarimaisia kusipäisyyksiä, mitä nyt tehdään, niin Mitä nämä Suomessa kasvaneet lapset sitten tekee? No, nehän menee sinne Liisan pupiin ja parkuu siihen tuoppiin, että saatanan perkele. Ja mitä tekee keskieurooppalaiset? Nehän heittää tuolit läpi lasiin, että jumalauta, meitä ei kohdella näin, ja ryntää kadulle ja pistää parlamenttitalot palaamaan. Koska niillä on se minä, että ei kohdella näin. Mutta suomalaiset tosiaan Liisan pupissa, kun on käsketty sinne olemaan hiljaa. Tämä on ehkä semmoinen yksi ongelma, mikä meillä on. Ja sitten on tämmöisiä tyyppejä, mitkä on herännyt, mitkä ei suostu olemaan se Liisan kamari. Että jumalauta, mä olen arvokkaampi kuin se, että te tumpaatte mut jonnekin olemaan hiljaa. Mä haluan olla siellä, missä tapahtuu. Koska minä olen minä. Minut pitää. Mä haluan, että mä olen näkyvä. Sitten oli tämmöisiä ihmisiä, kenellä on minäkuva parempia ja vahvempia. Ne lähtee sitten vapauden liittyen, lähtee taistelemaan, että Sanna-Marin ei vastaa. Että ei, meitä kohdellaan näin, saatana.
Mä näen sen jotenkin tällain. Joo, tuosta herännyssanasta tulee mieleen herätysliikkeet. Ne on mulle ollut aina vähän sellaista, no. Mä oon yhtä lailla koukussa niihin, kuin mitä sitten voisi olla siihen toipumiseen tai johonkin vaikka tämmöiseen kerhoon. Ja mä en voi niin hyvin, jos mä en löydä sellaista herätysliikettä, mihin mä voin uskoa. Tämä Vapauden liitto on sellaista. Sen takia mä pystyn tekemään vaikka 4 näitä päivässä ja kaikkea muutakin somessa sen päälle. Mä saan koko ajan energiaa siitä, koska mä koen, että mä saan kuulua sellaiseen. Mä saan niin kuin olla liekeissä ja just se inspiraatio on mulle semmoinen käyttövoima. Onko sä tiimipelaaja? Joo, siis ehdottomasti, tai joskus kuulemma huono sellainen, koska mähän sitten aina herätän, menetän yleensä, tai mä löydän, niin kuin sanoit, että on etsinyt paljon hyviä ihmisiä, on etsinyt koko aikuisikäni, mutta sitten aina niin kuin lähtee pois, kun mä sanon jonkun väärän mielipiteen. Terveyden puolesta, ja niin kuin nimenomaan status quo vastaan, mutta siinä vaiheessa, kun ottaa kantaa piikkeihin, niin sit nyt meni liian pitkälle, ja sitten kukaan ei uskalla edes nähdä mua enää, koska ne pelkää, että jos se päätyy samaan valokuvaan, niin sitten nekin kansalla tai niin lähtee yhteistyökumppanit ja tälleen, ja sitten mä vaan silleen, että ok, no mä etin sitten taas niinku uusia tyyppejä ja uusia herätysliikkeitä. Joo, eli sä olet hyvä tiimipelaaja silloin, kun se tiimi on oikein. Joo, siis ehdottomasti ajattelen näin, että mä oon semmoinen tiimipelaaja, että sitten kun se tiimi menettää integriteettinsä, niin sitten kyllä perästä kuuluu. Juuri niin näin. Jos mut ottaa mukaan johonkin tiimiin tai vaikka omaan elämään, niin se on niin kuin, mä oon silleen kaksiteräinen miekka, että mähän oon ihan mielettömän antelias ja mä teen niin kuin ilmaiseksi inspiraatiolla vaikka miten paljon niin kuin toisten ja sen koko tiimin ja sen koko jutun eteen ja ihan siis saan ihmeitä aikaan, mutta sitten jos tavallaan ne yhteiset arvot ja tämmöiset, niin jos yhtäkkiä jengi lähteekin niitä vastaan tai jotenkin vähän niin kuin laiskistuu, että ei meitä oikeastaan kiinnostakaan nämä arvot enää, että ruvetaankin valehtelemaan, kunhan saadaan vaan nyt firma myytyy hyvään hintaan tai jotain tämmöistä, niin sittenhän mä oon niin kuin ydinpommi, joka räjähtää. Joo, sullehän kävi niin ihan elämässä elävässä tuon bisnespuolella. Siis on käynyt monta kertaa. Joo, mä tiesin vain yhden kerran. Okay. Joo, siis silloin kun me tavattiin eka kertaa, niin mä olin, no sillä hetkellä mä en ollut koditon, mutta mä olin jollain millä liekkeellä tuella tai jotain, että se oli taas yksi kerta, kun taas kerran oli mennyt firma kiinni. Yeah. Kuinka monta mulla nyt niitä onkaan, varmaan 4 ollut, ehtinyt olla, tai sille, että se on aina toistunut uudestaan. Että kyllä mä oon aina niin kuin itteni kansellannut kaikkialta pois. Okei. Ja toi on semmoista, toi on vähän semmoinen, kun toi on niiden ihmisten kirous, ketkä ei suostu niin kuin omien periaatteiden yli kävelemään. Se vaan on semmoinen, että sitten on niitä ihmisiä, mitkä tiedätkö, suostuu ja noita mä nyt niin jos mä mietin esimerkiksi sitä, että mä olin perussuomalaisen ennen, ja sitten kun mä huomasin, että perussuomalaiset ei ollut ollenkaan piikkivastaisia, ne lähti niin kuin maskipelleilyyn mukaan, ne lähti NATO-pelleilyihin mukaan ja menettämään Suomen itsenäisyyttä, niin vaikka se olisi kuinka iso puolue ja vaikka sillä olisi kuinka paljon mahdollisuuksia, niin mun ei anna kantti periksi olla semmoisessa toiminnassa mukana, mun on vaan niin kuin lähdettävä. Ja tämä aika kaipaa tämmöisiä periaatteen ihmisiä. Meiltä on arvot mennyt tästä maasta ja kaikki on niin kuin hämillä, että mitä täällä oikein tapahtuu, kenenkään ei voi luottaa. Tämä aika huutaa tämmöisiä ihmisiä, että nyt tarvitaan niitä, kenellä on niin kuin ryhti. Nyt tarvitaan niitä, kenellä on pallit. Että tämä on tavallaan, ja se näkyy ihan tässä Vapauden liiton kasvussakin. Se näkyy siinä, että ihmiset ottaa yhteyttä. Mä sanon joka päivä tämmöisiä viestejä, ja tänäänkin tuli tämmöinen viesti täysin tuntemattomalta ihmiseltä, niin tsemppiä vaaleihin, tämä tuli Instagramin kautta, missä mä en olisi aktiivinen, mutta sieltä tämmöinen viesti, että tsemppiä vaaleihin, toivotaan, että ääniä tulisi reilusti. Meitä on yli 10 hengen porukka Itä-Tampereella, ollaan keskittämässä äänet sinulle vaalipäivänä tietysti, ystävällisin terveisin Mari. Ja mä en tunne tätä kyseistä Mari. Eli näitä tuli joka päivä, mä sain eilen samanlaisia. Ja tuntemattomat ihmiset on katsonut, että tuossa on semmoinen kaveri, mikä niin kuin, että on niin kuin luotettava, ja jos meidän politiikkaa nykyään katsoo, niin siellä ei kauheasti luotettavaa ole, tiiäks, kun katsoo meidän poliittista tai näitä puoluekarttaa, niin järjestään jokaisen puolueen, mitä meidän Arkadianmäellä on, paitsi nyt VKK, niin kaikkien perässä lukee puolueen nimenä tämä Maailman talousfoorumi, VEF. Se on ihan oikeasti, niin kuin, että ne on niin kuin kaikki,
Ja äsken mitä sä juttelit edellisen vieraan kanssa, niin hän sanoi, että hän on keskustassa ollut yksi, kaksi, ei vaan voinut enää olla keskustassa, että se oli muuttunut joksikin ihan muuksi. Ja mulla tuli eilen, mä olin jossain videossa sanonut sillä omassa videossani, että viitannut siihen, että mitä varten meidän demarihallitus kävelee yli meidän perustuslain mennen tullen, että se on sen tähden, koska meidän perustuslaki on rakennettu kristillisen arvopohjan varaan. Ja demareilla ei ole kristillistä arvopohjaa, niin niitä ei tarvitse noudattaa meidän lakiin, koska heillä on ismi-ideologia, mitä he noudattaa. Heillä ei ole kristillisyyttä. Tämä lause, mitä mä sanoin, niin se oli yhden mun tulevan äänestäjän hermoille käynyt lause, koska hän on demari, mutta hän haluaisi äänestää mua. Ja hän otti minun sitten yhteyttä. Ja silloin mä ymmärsin vasta sen keskustelun jälkeen, että kun mä kerroin sitä, että demarit ei ole enää sitä, mitä se oli silloin. Mun isä oli demari ja hyvin tykätty, rauhallinen, kiltti mies. Ja sitten myös niin sekä mun isävainaa että JFK Kennedy, molemmat pyörii kuin hyrrä haudassaan tällä hetkellä, että mikä helvetti heidän demareista on tullut. Se ei ole enää sama porukka. Ja mä oivalsin keskustelussa, että tämä rouva, mikä otti minun yhteyttä, ja kun mä haukuin demareille jo kristillisyyttä, niin hän elää vielä semmoisessa ajassa. Hän ei ole niin kuin minä, joka on seurannut viimeisen 10 vuotta Amerikan politiikkaa ja nähnyt, mitä ne demarit siellä on, kuin mädäksi se on mennyt. Että ne tekee kaikki rikoksen kautta siellä nykyään. Mä olen nähnyt sen tässä vuosikymmenen aikana, että miksi demarit on muuttunut, ja se tulee sieltä tänne Suomeen, mutta tämä ihminen, joka elää täällä Suomessa demarina, ja on ruvennut vasta nyt pikkusen epäilemään sitä, että äänestyisikö sittenkin Vapauden liittoon, niin hän on kauhealla viiveellä, hän ei näe, mitä demarit oikeasti on. Miten mä sen näen, koska mä olen nähnyt sen niin kuin Amerikan touhuja, seurannut sitä, että mitä ne siellä oikeasti tekee. Että se on ihan totaalista kusipäsakkiä, mitä ne touhuu siellä Jenkeissä. Ja se sieltä säteilee tänne Suomeen, ja se näkyy Sanna Marinin touhuissa, tämä globalismi. Mutta meidän demarit ei ole vielä siihen herännyt, ja sen tähden häneltä tuli tämmöinen, että loukkaantui. Mä vaan sitten olen hänelle perustellut, että hei, me katsotaan demareita ihan eri suunnasta. Mä en puhu niistä mun isänajan demareista, mistä sä puhut ja missä sä vielä olet. Mä puhun nykydemareista. Ja se on täysin muuttunut se porukka. En murita sanat kertomaan, kuinka paljon mä niin kuin, no en mä jatka tämän pidemmälle, mutta tästä, ettei se nyt mene ihan toisten haukkumisessa, mutta vaan niin kuin tämä kontrasti, että kun sä seuraat asioita ja sä kaivat faktoja ja sä astut sivuun ja katot askeleen sivusta tätä touhua, että mitä se oikeasti on, niin sun kuva siitä alkaa kehittymään, ja nämä ihmiset, jotka ei seuraa näitä asioita, niiden kuva ei kehity. Se sama on henkisessä kasvussa, ei ne ymmärrä, mitä mä puhun, jos mä rupuin puhua henkisestä kasvusta. Ei ne tiedä, ne luulee, että se tarkoittaa sitä, että ihmisestä tulee ylpeä, kun se ylpeys kasvat jotain. Ei ne niin kuin vaan ymmärrä, ja tämä on joskus turhauttavaa, että kun sulla on paljon tietoa, sulla on paljon näkemystä, ja sit sun tarvitsisi antaa se jossain yhdessä vastauksessa ihmiselle. Mä olen kerran nähnyt semmoisen hyvän meemin, missä oli Homer Simpsonin kuva ja silmät seiso päässä vaan, ja teksti oli jotenkin sillä lailla, että se hetki, kun sulta niin kuin kysytään yhdessä lausessa vastaamaan johonkin semmoiseen asiaan, mitä sä olet tutkinut 10 vuotta, niin sulla on ehkä monta kertaa tullut se sama tilanne ravitsumuksen puolella, kun se joudut jollekin ihmisen lähtee ihan perusasioita selvittämään, mitkä on sulle niin kuin hyvin diipisti täysin selkeitä, ja se ei ymmärrä pintakaan niistä, kun se on pelkästään vaan seurannut jotain THL:n ravitsemussuosituksia. Ja mä ymmärrän, että sulla on monta kertaa pitelemistä pinnassa, että pystyy, niin kuin, pystyy sen ihmisen silloin sitten rauhallisesti kohtaamaan. Se on turhauttavaa, se on väsyttävää. Siihenkin no, näkyy kyllä hyvä tottuu. Joo, ehkä se on ollut lähinnä sitä, siis no joo, oli se turhauttavaa silloin alussa, kun ne asiat mulle valkeni, ja mä yritin puhua kaikille kavereille ja sukulaisille, ja ketä ei kiinnostanut, ja sitten mä olin vähän katkerana, että miksei kukaan kuuntele, mutta sitten mä kyllä opin just sen, niin kuin säkin sanoit, että säkin opit silloin aika alussa just sen, että hetkinen, että eihän mä voi niin kuin raitistaa ihmisiä, jotka ei halua raitistua, että pitää etsiä niitä ihmisiä, joita kiinnostaa, ja sitten mä oon etsinyt niitä ja päässyt puhumaan niille, mutta sitten myöhemmin on tullut se, että kun ne on ollut jo niin vanhoja, ne jotkut tietyt perusravitsemusoivallukset, niin mä oon huomannut, että mä en ole ollut enää paras opettamaan niitä untuvikkoja. Että mä olin parempi opettamaan silloin, kun ne oli mullekin vielä suht tuoreita. Ja sitten mä oon enemmän suostellut muita, jotka sitten on enemmän alkutaipaleella ja lähempänä niitä tavallaan untuvikkoja. Että juttelen mieluummin ton kanssa. Joo. Tämä on muuten hyvä, että jos on semmoisia ihmisiä ympärillä, kenelle pystyy delegoimaan. Että niin kyllä
kyllä mä sen tuolla vaalikojullakin olen huomannut, kun joku tulee mulle juttelemaan, että mä yritän kertoa sille kokonaiskuvaa ja se ei ymmärrä yhtään, mitä mä puhun, niin mä pikkuhiljaa otan askeleen taaksepäin ja sitten siihen tulee kaveri, mikä on samassa puolueessa mun kanssa, mutta silloin paljon maanläheisempi, simppelimpi lähestymistapa, vielä ainakin toistaiseksi, tai sitten se on hänen persona, niin mä annan hänelle tilaa siinä, kun hän pääsee ottamaan sen ihmisen haltuun ja näin. Sitten tulee hyvä vuorovaikutus. Et ei vaan niin kuin, ei kaikkien kanssa vaan niin kuin oikeasti voi lähteä, niin kuin, eikä kannatakaan lähteä vääntämään. Mutta kyllä mä sulle hattuun nostan. Tämmöisenä äänitorvena oleminen, niin kyllä se kysyy. Mikä Olli-posti olisi, jos sä et olisi äänitorvi? No, mä sanoisin, että jos olisi nyt 1000 potentiaalista rinnakkaistodellisuutta, missä asiat olisi mennyt jotenkin eri tavalla, niin kaikissa 1000 niistä mä olisin äänitorvi. Koska mä tunsin sen jo ihan superpienenä. Siis mä koulutin sitä jopa paineita. Siis alle 10-vuotiaana mä jo niin kuin tunsin sen, että musta pitää tulla, mun pitää, niin kuin, mulla on joku sanoma niin kuin maailmalle. Mä en tiedä vielä, mikä se on. Mä koin niin kuin paineita, mun pitää löytää se. Mun pitää keksiä se nyt ja yrittää sanoa se jotenkin. Ja jo 5-vuotiaana englanninkielisessä leikkikoulussa niin tuli semmoinen mahdollisuus, että täältä joku voisi päästä pikkukakkoseen. Niin mä olin, että minä. Ja mähän menin sinne ja olin 5-vuotiaana pikkukakkosessa. Ja joka kerta, kun ihan sieltä leikkikoulusta asti, jos oli mahdollisuus esiintyä missä tahansa, vaikka joulujuhlassa tai tanssia tai laulaa tai tehdä teatteri tai jotain, niin mun oli ihan pakko olla siellä lavalla. Eli mä oon ollut niin jo, se on ollut se. Onko sulla vielä esiintymistä, muuta kuin tämmöiset esiintymiset, niin onko sulla jotain? Ei mitään. Että siis mähän vielä ennen koronaa, niin mähän, siis se oli yleensä 1000 per luento, tai joskus jos oli liian pieni yhdistys, ei ollut varaa maksaa, niin mä saatoin puolittaa se, mutta että tyypillisesti siinä, sen jälkeen, kun siis julkaisin kirjan ja kaikkea, niin 1000 plus alvi, niin sitten sai ihan hyvin tehdä keikkaa ympäri Suomea, mutta tietysti koronan myötä, tietysti ylipäänsä puhuminen loppui itse kullakin, mutta sitten tavallaan kun alkoi olla näitä vääriä mielipiteitäkin, niin siinä kohtaa kun Suomi alkoi vähän aukeneen, niin sitten oli yhtäkkiä sellainen tilanne, että eihän niin kuin mikään tapahtuma voisi ottaa meikä puhumaan, koska ne alkaisi heti saada viestejä silleen, että hei, jos te otatte ton tyypin puhumaan, niin me kansellataan teidät. Ja Suomessa kaikki säikähtää sellaisesta. Joka ikinen instituutio, joka ikinen virallinen taho, tai siis joku firma tai muu, niin on silleen, että me heitetään toi tyyppi hemmetti. Ihan sama, vaikka toi tyyppi olisi auttanut meidät alkuun aikana, ihan sama, vaikka se olisi melkein joka päivä tehnyt melkein 24/7 työtä meidän eteen, ja vaikka se olisi niin kuin meidän eniten luottotyyppi, joka on auttanut meitä eniten ja pistänyt koko sydänveressä tähän, niin jos tulee yksi kansalaisviesti, niin okei, me heivataan se helvettiin. Niin kuin, että siis Suomi vaan on sellainen paikka. Niin, mutta se on vaan niin kuin, I have to deal with that. Ja ne menee sinne Liisan kamariin oven taakse häpeämään, että se Suomi on semmoinen maa. Joo, siis jengille tulee helposti täällä se sama, mikä mulla tuli, kun 12-vuotiaana olin eka kertaa jossain SM-kisojen mitallipeleissä, niin alkoi mailaa vähän puristaa, kun yhtäkkiä oli mahdollisuus päästä finaaliin ja sulle vaikka voittaa ehkä Suomen mestaruuskin, ja mulla oli 2 matsipalloa, ja nyt vaan pitäisi saada se rystilyönti vielä onnistua, niin alkoi vähän mailla tutiseen, niin ja kyllä siis edelleen ihminen on edelleen, ja jos mä menen tästä tenniskisoihin, niin mulla todellakin alkaa mailla tärisee edelleen, tulee ne lapsuuden traumat sieltä ja silleen, mutta mä näen sitä niin kuin myös ympärilläni silleen, että monilla kuin vaikka bisneksessä, niin se alkaa niin kuin mailla puristaa, että sen sijaan, että ne olisi silleen, että mä pelaan nyt vaan omaa peliini ja teen nämä oikein ja teen oman vakaukseni mukaan ja tapahtuu mitä tapahtuu, niin se niin kuin lähtee romukoppaista silleen, että ei kun nyt ei saa onnistua, nyt pitää suojella saavutettua etua ja ei saa ottaa riskiä ja jengi menee niin kuin semmoiseen, ne menee jäähän niin kuin hirveän helposti. Moni ihminen tietämättään tuhoaa omia bisneksiään sen tähden, kun niillä on menestymisen pelko. Joo. Ne haluaa menestyä, mutta niillä on menestymisen pelko ja sitä ne ei tiedä. Ja toi, mä huomasin joskus se itse silloin, kun mä raitistuin, mulla oli baari silloin ja mulla oli siellä 2 kilpabiljardipöytää, se 6-jalkainen ja 9-jalkaiset kilpapöydät. Ja mä treenasin silloin ja pelasin ja jotain kasipallo hakattiin ja mä huomasin siinä pienessä kaljassa, esimerkiksi pupitikka meni hemmetin hyvin, että mä pärjään pupitikas hyvin ja pienessä kaljassa 2-3 tuoppia, 2 iso tuoppia, niin sitten menee hyvin. Ja se oli biljardilla aina sama, mutta sitten kun mä raitistuin ja rupesin pelaamaan, niin se eka lyönti, se oli ihan helppo ja jättö onnistui hyvin ja siitä oli hyvä lähteä seuraava, mutta se seuraava oli sitten hyvä, sitten kun se vielä meni, niin kolmas oli sitten, okei, se otettiin sitten ihan niin kuin tosi tarkasti ja neljännen lyönnin sitten jo missas.
Ja sen tähden, koska se ykköslyönti oli helppo, mutta se loi paineita, että jos ykkönen onnistui, niin kakkosenkin täytyy onnistua. Ja se toinen lyönti loi, ennen kuin mä sitä toista löin, mä ajattelin, että jos tämä menee, niin perkele, mun täytyy kolmaskin saada. Mulla oli menestymisen paine, sitten jos sitä kolma, sitten se oli varma, että se neljäs pallo ei enää mennyt, koska se paine kasvoi niin isoksi, että keppiä tuli rutistettu. Tämä on elämässä yleensäkin se, ihmiset tulee semmoinen olo, että jos mä tässä menestyn, niin sitten mun täytyy menestyä jatkossakin. Niin se menestymisen pelko rupeaa niin syömään sitä omaa sen hetkistä tilannetta, ja monet kaataa bisneksensäkin sen tähden, kun on menestymisen pelko. Ja monessa asiassa tämä toimii, jopa parisuhteissa niin toimii tämmöinen, että toi, se on erikoinen juttu, me halutaan menestystä, mutta sitten me pelätään sitä, koska se tuo vastuuta, ja me pelätään sitä vastuuta, mitä se menestymisessä on. Joo, onnistumisen. Ja ehkä se johtuu vielä siitä, että meillä on menestymisen pelkoon sisäänrakennettuna epäonnistumisen pelko, koska eihän tässä epäonnistu tässä yhteiskunnassa. Se on ihan kauheata, jos epäonnistuu. Niin tämä on niin kuin se ongelma. Sitten kun on kerran munannut itse niin totaalisesti tässä elämässä, että ei ole enää mitään hävittävää, niin sitten ei tarvitse pelätä epäonnistumista. Sitten voi antaa painaa täysillä. Se on ihan tervettä, että ihmisellä joutuu kunnon kriisiin, että se on pakko myöntää, että mulla ei ole niin kuin mitään. Mä olen menettänyt kaiken ja minusta ei ole mihinkään. Ja sieltä pohjalta on sitten, ihmiset yrittää liian helposti tai... Se on ehkä ihan inhimillistä, että me yritetään mennä, tiedätkö, latvan kautta puuhun, ja eikä ymmärtä mennä sieltä tyven kautta. Ja tästäkin mä olen joskus lukenut, että on olemassa niin kuin hyvää vahvuutta ja huonoa vahvuutta, että me ollaan vahvoja ihmisiä, me voidaan olla sitä hyvällä tavalla tai huonolla tavalla. Ja se hyvä tapa pohjautuu heikkouden myöntämiseen, ja se huono vahvuus perustuu heikkoiden kieltämiseen. Ja se aika nopeasti, kun sä ihmisten kanssa juttelet, niin sä näet sen, että toi ihminen on vahva sen tähden, kun se kieltää heikkoutensa. Ja silloin se on rooli, ja se ihminen tulee väsymään jossain vaiheessa. Tai sitten se on niin saakeli ulko-ohjautuva, että sen lähellä on ihmisten paha olla. Mutta semmoinen ihminen, mikä vetää elämässä oikein kunnolla turpia ja myöntää, että okei, mä en pysty mihinpäin, lähtee sieltä kasvamaan, niin se, hänen kasvava vahvuutensa perustuu se heikkouden myöntämiseen. Ja tämä on se, minkä ihminen silloin, kun se kriisiytyy elämässä, niin se joutuu tämän kautta käymään, niin sen tähden se kriisi on voimavara, sen tähden se kriisi on hyvä asia, sen tähden mä en pelkää kriisejä enää, en mä niitä kaipaa elämääni, enkä hae tieten tahtoen, mutta mun ei tarvitse pelätä enää kriisejä, sen tähden mä voin aika vapaasti paukuttaa, ei mun tarvitse mitään epäonnistumista pelätä. Niin se on aika vapauttavaa, kun kerran käy oikein kunnon kolauksen. Semmoiset ihmiset koettaa vain epätoivoisesti pitää kulisee kasassa, niillä ei ole vielä tullut sitä kunnon täräystä. Niin se tulee jossain vaiheessa. Ne pelkää, että se tulee, ja se tulee jossain vaiheessa. Ja sitten jälkeenpäin ne vasta ymmärtää, että se olikin helvetin hyvä, että se tuli, koska nyt mä olen vapaa ja nyt mä voin kasvaa ja mennä eteenpäin. Ihmiset pelkää kriisiytymistä aivan turhaan. Pitää sitä. Toisaalta, jos ajatellaan, se on yksilötason kriisi, mutta puhutaan myös yhteisötason kriisistä tai yhteiskunta- tai globaalista kriisistä. Nythän me ollaan semmoisessa tilanteessa, että mä olen jo muutaman vuoden sanonut, että voi vitsi, kun tulisi oikein kunnon pamaus, tulisi oikein kunnon kriisi, että tämä maailma heräisi ja ihmiset alkaisi taas puhaltaa yhteen hiileen, tulisi oikein kunnon jysäys. Koska se näyttää olevan niin kuin ainoa keino, että niin kuin ihmisyys tai ihmiskunta herää, jos se kerran ainoastaan kriisin kautta niin kuin herää. Mutta toivottavasti se pamaus tulisi mahdollisimman nopeasti, ettei siihen menisi monta sukupolvea tällä lailla kärvistelisi, kun nyt mennään. Vaan se tapahtuisi nopeasti ja sitten lähdetään rakentamaan uudestaan. Mikä se pamaus sitten on, en tiedä, mutta sen pitää olla riittävän iso, jotta ihmiset herää. Jolle ne, niin. Ja tuossa taas on myös se, että jos tulee tavallaan pamaus tai asiat menee jotenkin tosi ikäväksi, mutta siinä samalla siihen ei liity sellaista huikeaa niin kuin valaistumis- ja niin kuin education- ja viisastumisprosessia, niin silloin käy niin kuin 30-luvun Saksassa. Eli just tämä niin kuin totalitarismin massa, hypnoosin massapsykoosi, että kun jengillä on paha olla, niin sitten kun joku sanoo, että se on piikittömien vika tai se on Putinin vika, niin sitten jengi on ihan suvahdossa. Joo, ja siihen me ollaan nyt menossa, nyt näyttää siltä, että ollaan menossa siihen, että ihmiset alistuu. Se ei ole vielä kriisi, se ei ole vielä minkä kaltainen herääminen, että ihmiset vaan alistuu. Se voi olla, että me joudutaan pari-kolme sukupolvea olemaan siinä neokommunismissa ja fasismissa, mitä nyt rakennetaan, ennen kuin ihmiset sitten nousee. Siinä on tietysti se, että nämä valtapitävät koittaa sitten kaikilla tavoilla kaiken kaltaisen viestinnän niin kuin kumota, niin kuin tämmöinenkin viestintä, mitä meillä nyt on, niin ei ole sitten enää silloin mahdollista, koska sillä estetään se, että ihmiset ei pääse näitä ajatuksiaan levittämään.
Eli se voi kestää aika kauan, se fasismin ja neokommunismin aika, mikä tässä nyt rakentuu. Et toivottavasti ei, mutta tämä voi olla yksi niistä rinnakkaistodellisuudesta, mitä me tuossa äsken puhuttiin, tai sä mainitsit tuhat niitä, niin voi olla, että semmoinen tulee, mutta voi olla, että ei. Toivotaan, että jengi. No, Suomessa esimerkiksi nämä vaalit on aika ratkaisevat, mitkä nyt muutaman päivän päästä on, että kui porukat ymmärtää, jos ne ymmärtää äänestää sitä globalismia ja neokommunismia maailman talousfoorumiin vastaan, niin silloin ne ei äänestä ketään näitä valtapuolueita ja näitä isoja puolueita, koska ne tumppaa olevan nyt kaikki sen kehityksen airueita ja vievät sitä eteenpäin. Jos ne ihmiset ymmärtää, että tämä on vedenjakaja vaihe Suomen historiassa ja Suomen historian tärkeimmät vaalit, niin silloin ne äänestää tämmöisiä puolueita kuin Vapauden liitto, jos ne sen oikeasti ymmärtää. Et jos ne haluaa vapautta ja ne haluaa Suomen pitää Suomena, niin silloin. Mutta millä me nämä ihmiset herätetään, niin se onkin se kysymys. Mutta viesti on kentältä vahva, että porukat herää. Herääkö niitä tarpeeksi? Toivotaan. Vedetään tämä viimeinen viikko ennen vaaleja sillä lailla, että saadaan jengi hereille tarpeeksi. Ja myöskin ne, ketkä on jo heränneet, niin toivon, että hekin herättää vieressä olevia ihmisiä. Tämän viesti mennä ihmiseltä ihmiselle, koska valtamedian kautta me ei päästä esiin, koska se on sitten taas näiden toisten käsissä. Joo, ja se on tavallaan tärkeä osa sitä viestiä kanssa, että tässä ei ole kyse mistään vaikka perinteisestä vasemmisto-oikeistojaosta tai demokraatit vastaan republikaanit, että niin kuin mekin tietää Jenkkilässä, niin kyllähän ne molemmat puolueet on, ei ne nyt ihmisten asialla hirveästi ole, vaikka joskus siellä jossain on jotain hyviä tyyppejä. Esimerkiksi mua sanotaan joskus äärioikeistolaiseksi tai jotain, mutta tosi monet mun lemppariajattelijat, lempparikanavat, lempparivaihtoehtomediat on vasemmistolaisia. Joo. Ainakin perinteisesti demokraattipuolueen äänestäjiä. Noam Chomsky, The Last American Vagabond, Douglas Rushkoff, Russell Brand. Näitä riittää vaikka kuinka. Ihan huikea tyyppejä. Tosi monet niistä on nykyään silleen, että mitä tälle demokraattipuolueella on tapahtunut. Mutta tämä on juuri tämä, mistä mä aikaisemmin puhuin. Russell Brand on hyvä esimerkki siitä, että sehän puhuu oikeistolaisemmin kuin republikaanit 5 vuotta sitten. Joo. Se on tavallaan. Tai mitä noin nyt tarkoittaa, jos noin sanat nykyään, en minä tiedä. Niin, sepä se. Ne on vähän aikaa sidottuja. Mutta niin, toi on muuten hyvä. Tuosta voisi vähän keskustella, että mikä se on nyt sitten se näkemys, mikä on se, minkä kannalla säkin olet. Ja mikä se on se ero niin kuin liberaaleihin nyt ja liberaaleihin 10 vuotta sitten, niin mikä on se sun ajattelun ero? Tämä on vähän vaikea, koska se raja liikkuu koko ajan tässä ajassa. Mitä sä näkisit, mikä sä olet, mistä sä katot? Heitä nyt muutama semmoinen teesi, mikä määrittelee sitä sun näkökanta. No mun mielestä selkein tavallaan raja ja määrittely on se, mitä joku sanoi tuossa jossain kohtaa, kun mäkin tavallaan olin taas vähän niin kuin kaikenlaisten kansalausten kourissa tuossa koronavuosina, niin sitten hauska semmoinen näkökulma tuli, kun mä en muista yhtään, mutta joku jenkkityyppi jossain vaan sanoi tälleen, että tavallaan, että mä en luota enää kehenkään, joka ei ole joutunut kansellatuksi tässä viime vuosina, niin kuin, siis tyyli, ainakaan niin kuin lääketieteessä ja tällaisessa, että jos ja että siitä on tullut, että se on oikeastaan semmoinen meriitti, niin mä sanoisin samalla tavalla, että niin kuin, jos ennen on ajateltu, että oikeasti on vasemmisto, niin nyt mä sanoisin silleen, että kansellatut ja ei-kansellatut. eli siis just, että jos et ole viime vuosien aikana saanut vihaa niskaan siitä, että sanoit itsestäänselvyyksiä, mitä jokainen näkee omilla silmillään tuosta pandemiasta tai vaikka tuosta Venäjän jutusta, siis tarkoitan, että jos Lööpit sanoo joka päivä, että Putin häviää huomenna, ja sitten se ei vielä huomennakaan, eikä ylihuomennakaan vielä hävinnyt tai tälle, niin silloin on vaan itsestäänselvä. Sun ei tarvitse olla asiantuntija, sä näet omilla silmillä, että tässä nyt on tämä narratiivi kusettaa. Niin jos sä et ole viimeisen 3 vuoden aikana avannut suuta ja sanonut noita, ja sanonut niin selkeästi, että oot saanut vihaniskaan ja ehkä menettänyt työpaikkoja tai menettänyt jotain, niin silloin sä oot vähän epärelevantti, ainakin silleen niin kuin vaikuttajuusmielessä, että okei, voi olla, että sulla on ollut hyvät syyt siihen, ja sä et halukaan niin kuin vaikuttaa asioihin isommin, sä haluat vaan elää omaa elämää, that's fine. Mutta että tavallaan jos sellainen tyyppi, joka ei ole saanut shittiin niskaan viime vuosina itsestään selvien totuuksien pointtaamisesta, niin se on kykenemätön, se on munaton, se on niin kuin impotentti vaikuttamaan muuta kuin siis
jonkun ohjaksissa, jonkun puoluejohdon ohjaksissa tai jotain tällaista, niin mä sanoisin, että toi on se olennaisin. Eli just, että kannatatko sä vapautta, sananvapautta, ja uskallatko sä oikeasti käyttää sitä? Ja... Moi! Eli on tavallaan ne, jotka uskoo vapauteen, ja sitten ihan konkreettisesti myös niin kun uskaltaa toimia sen mukaan, ja ehkä sallia sitä muillekin ja tälleen näin, niin ne versus sitten totalitaristit, tyrannit, tämmöiset, jotka ei usko vapauksiin ja haluaa ottaa ne pois, eikä itsekään halua niitä käyttää. Mun mielestä se on se ainoa olennainen jako tässä ajassa. Ja ne, jotka uskoo siihen vapauteen, niin ne on perustuslain puolella, ne on kansainvälisten ihmisoikeussopimuksen puolella, ne on luonnon lain puolella, ne on moraali, ne on etiikan, ne on kaiken hyvän ja puolella ja yksilön puolella ja tälle. Ja sitten on ne muut, joita tuntuu olevan jopa enemmistö, mutta onneksi tämä vähemmistö on nyt kasvamassa. Joo. Joo, toi oli hyvä pohdinta. Mä en pysty, joo, mä koitin itteni tuossa samalla määritellä kans, että mihin mä kuulun. Toi on, yksi tämän nykyajan vitsauksista on munattomuus ja semmoinen ryhdin puute. Ja se näkyy nois nimettömissä nettitrolleissa. Säkin olet varmaan joutunut niiden kanssa vääntää, tai ainakin niin kuin havainnut niitä, vaikka ei välttämättä alkaisi vääntääkään. Ja se kertoo aika paljon, että mä en ole huomannut, että tämmöisiä ihmisiä vastaan, ketä sä äsken sanoit, että on niin kuin eettisiä, moraalisia ja näin, niin mä en ole huomannut, että niitä vastaan, tai nimenomaan niitä vastaan hyökätään nimettömänä. Ja sitten taas niin mä en ole nähnyt, että nimettömät hyökkäis sitä toista puolta vastaan sillä tavalla, niin mikä siinä on, että ihmisten täytyy olla niin paskahousuja, että ne ei uskalla omalla naamalla, omalla nimellään tulla sanomaan, mitä mieltä ne on, vaan niiden täytyy piiloutua jonkun kissan kuvan taakse tai nimimerkin taakse ja alkaa sieltä sitten ampumaan ihmisiä, jopa maalittamaan, ottamaan yhteyttä eri tahoihin ja perumaan niiden keikkoja tai kanseloimaan niiden keikkoja ja tämmöistä, niin eikö tämä nyt jo kerro ihmisille, että ne on se on moraaliton puoli ihmisiä. Eikö tämä nyt jo niin kuin kerro, että ne tavallaan sillä toiminnalla ja nimettömyydellä allekirjoittaa sen, että he on helvetti väärässä, he on ihmisyyden vastaisia, vapauden vastaisia. Se on aika erikoista, että ihminen voi toimia sieltä. Että mä olin miettinyt, että mistä se oikein on kysymys. Eikö ne itse näe sitä, että he on niin kuin tavallaan pahuuden ja väärän puolella. Että he on niin kuin yksinkertaisesti väärässä. Onko sä koskaan pohtinut tätä? Joo, siis Ville-Veikko Elomaa sanoi jotain, mikä ehkä vähän avaa tuota asiaa. Hän sanoi tälleen, kun mä kysyin, että mikä hänellä on se niin kuin suora selkäisyyden jotenkin salaisuus, niin hän sanoi, että hän pelkää itseään enemmän kuin jotain, mitä liian seurauksia. Ja tavallaan se sama pätee meihin kaikkiin, ei ehkä yhtä voimakkaasti, mutta siis se, että niin kuin sanotaan noissa natural law-teoriossa, että se luonnollakin, jumalallakin, se on meidän kaikkien sydämessä, että se on ihan sama, mistä päin maailmaa, keneltä kysyt, niin ei kukaan sano, että tappaminen, raiskaminen, varastaminen, tunkeutuminen, pakottaminen, vapauden riisto, tällaiset asiat, että ne olisi niin kuin oikein. Että kyllä siinä on niin kuin tosi selkeä selkeys, että mihin tahansa päin maailmaa meet, niin toi... Tatu Tydi sanoi, että hän huomasi jo nuorena, että hän kierteli jo nuorena ympäri maailmaa taikurina, niin sanoi, että vaikka menisi Pohjois-Koreaan tai sinne johonkin Los Angelesiin tai ihan minne vaan. Joo, mä näin tuo. Vasta hajonneeseen Neuvostoliittoon tai siis Venäjään, niin saat hyvää kohtelua, kun vaan niin kuin käyttänyt asiallisesti ja annat toisten olla. Ja sitten jos rupeat tavallaan niin kuin puuttuu toisten asioihin tai häiritseen toisiaan näin, niin sitten voi tapahtua jotain muuta. Mutta kaikki tämä on niinku meille kaikille tosi selkeää. Ja sitten jos me rikotaan sitä luonnollakin, eli me itse aloitteellisesti, ilman että toinen olisi tavallaan aloittanut sitä sotaa, niin me lähdetään niinku vahingoittamaan toista tavalla tai toisella, tai viemään siltä jotain, tai tunkeutuun väkisin tai jotain, niin me tiedetään, jokainen tietää tekemänsä väärin, ainakin sydämessä, ainakin alitajunnassaan, ja se hävettää meitä kaikkia niin pirusti. Ja nyt sitten, jos me ollaan kuitenkin siinä hirveässä totalitarismin jossain kiimassa tai missä lie, niin sitten meillä saattaa olla joku impulssi, miksi me halutaan tehdä niin, mutta ei me haluta tehdä sitä omalla nimellä. Ja vaikka
vaikka me saataisiin sosiaalisia pisteitäkin siitä, koska monestihan kun on totalitarismi päällä, niin silloin sen tunnistaa myös siitä, että sä saat sitä enemmän arvostusta, mitä älyttömämmillä niin kuin argumenteilla sä puolustat sitä narratiivia, tai mitä hullummilla keinoilla sä hyökkäät niiden vihollisten kiikittämien tai vaikka Putinin kimppuun tai jotain, mutta silti se tuntuu vaan tosi, ihmiset mieluummin tekee sen häpeissään kellarista jotenkin puskasta ampuen nimettömänä sen, mikä on vaan niin universaalisti väärin. Eli sen, että sä vaan niin kuin hyökkäät toisen kimppuun, joka ei ole hyökännyt sun kimppuun. Joo. Sitten toinen, mitä mä olen huomannut aina, niin erikoinen ilmiö tässä nyt, kun on politiikassa ollut mukana, niin tämä, jos sulla on jotain argumentteja, sä kerrot, että esimerkiksi tämmöinen politiikka tai tämmöinen tapa toimii on väärin tai joku, sä puhut jostain asiasta ja sä argumentoit sen niin hyvin, että se vastapuoli, joka yrittää puolustaa tätä nykyistä tilannetta, niin se ei voi enää, sillä ei ole enää argumentit riitä, niin se hyökkää henkilöä. Tämä henkilön hyökkääminen on aika erikoista. Sä puhut jostain asiasta netissä ja joku ihminen ottaa siihen kantaa, sitten sä jatkat perusteluja, se rupeaa puhumaan sinusta, sä jatkat perusteluja asiasta, se puhuu enemmän sinusta. Ja sitten kun sä sanot, että hei, miksi sä hyökkäät henkilöön, että mä puhun tästä asiasta, sinähän hyökkäät henkilöön. Sitten se menee tämmöisestä kautta, se menee sitten jo ihan pois niin kuin lapasesta se homma. Että mikä tässä on tässä henkilö. Se on hyvin erikoista mun mielestäni, että mä ymmärrän sen, että jos on joku tuommoinen niin kuin Sanna Marin, mikä oikeasti tekee tuhojaan, ja porukat hyökkää sen henkilöä, kyllä mä sen ymmärrän, ei siinä mitään, kun se on julkisuuden henkilö näin. Mutta jos jossain netissä rupeaa kaksi toiselleen tuntematonta ihmistä juttelemaan, ja toinen argumentoi, ja toinen ei pysty muuta kuin hyökkäämään henkilöä, niin mistä tämä kertoo? Mistä tämä kertoo? Mä olen huomannut, että se tapahtuu aina niin kuin jostain vasemmiston vihreät linjalta, niin sieltä tulee näitä tämmöisiä henkilöhyökkäämisiä niin kuin poikkeuksetta. Ne tulee melkein joka keskustelussa. Ja mun ei tulisi mieleen lähteä keskustelussa sen ihmisen henkilöön. Mutta mä olen keksinyt tähän semmoisen yhden lauseen, kun ne alkaa sitten pommittaa, hyökätä henkilöön ja pommittaa sitten ja heittämään jotain niin kuin omia juttujaan, niin mä lopetan sen keskustelun yleensä siihen, että et nyt Liisa hyvistä yrityksistäsi huolimatta onnistunut määrittelemään minua, mutta onnistuit kyllä määrittelemään itsesi. Kiitos. Jatka hyvällä tielläsi ja sitten mä poistun sit keskustelusta. Eli mistä tämä johtuu, että ihmiset ei pysty enää niinku keskustelemaan, vaan ne hyökkää. Ja mistä tämä henkilöhyökkääminen on tullut? Sehän voidaan rinnastaa ihan koulukiusaamiseen. Ja mä muistan Trumpin aikana, kun Trump paukutti siellä, jos sä menet katsomaan silloin Valkoisen talon sivuille, mitä kaikki executive orderit se oli tehnyt, auttanut ihmisiä helvetistä ja talous nousi ja kaikki niin kuin, tosi hyvin juttui. Niistä ei puhuttu mediassa mitään, mutta puhuttiin kyllä, että silloin tupee keltainen mies ja juo juotavapullosta, vesipullosta kahdella kädellä, tämmöisiä juttuja. Eli tämmöistä valtavaa koulukiusaamista niin kuin opetetaan ihmisille, että hyökätkää henkilöön. Media tekee sitä paljon ja opettajat tekee, varsinkin Jenkkilässä, niin tekee sitä paljon. Niin okei, onko se jostain sieltä vai onko se niin kuin ihmisille opetettu tapa, että hyökätään henkilö, jos argumentit loppuu? Onko sä tämmöisen törmännyt? Joo, no siis voisi sanoa, tai siis kaikki on varmasti yhtä mieltä siitä, että mitä sivistyneempi, valaistuneempi, kehittyneempi yhteiskunta, niin sitä rauhanomaisemmin voidaan toimia. Mutta sitten jos miettii, mikä valtio on, niin se on väkivaltamonopoli. Eli kaikki tämmöinen valtiollinen vallankäyttö, koko niin kuin tämä yhteiskunnallinen vallankäyttö, se perustuu viime kädessä väkivaltaan, väkivallan uhkaan. Ja väkivalta on se niin kuin pähkinänkuorossa se niin kuin luonnonlain rikkomus. Eli se, että kuka aloittaa sen väkivallan toista vastaan. Ja en sano, että yhtäkkiä voitaisiin siirtyä maailmaan, missä siitä päästäisiin kokonaan, mutta just että Minne sä pystyt, Olli, vetämään eron sitten väkivallan vuoksi tai sitten väkivaltaan selviytymisen vuoksi, jos sä puhut luonnonlaista, koska luonnossahan väkivalta on täysin normaalia. Niin missä sä vedät sitten, millaisen eron pystyy yhteiskunnassa vetämään, että mikä väkivalta on niin kuin luonnollista ja mikä on sitten taas vallankäyttö? Tai... Joo, siis tuossa on aika iso ero niin kuin just luonnon ja ihmisten välillä, että tavallaan se moraali ei koske niin kuin seeproja ja leijonia, koska ne ei osaa lukea. Mutta tavallaan se, mikä erottaa, minkä takia ihminen on pystynyt muodostamaan niin kuin
tämmöisiä monimutkaisia yhteiskuntia, niin meissä on jotain erilaista kuin eläimissä. Muutenhan nekin olisi jo muodostanut tämmöisiä. Ja se joku, mikä meissä on erilaista, on nimenomaan just se, että me pystytään oikeasti pohdiskelemaan tällaisia asioita. Ja sitten meillä on syntynyt vaikka mitä uskontoja ja ajatusrakenteita ja kaikenlaisia tällaisia juttuja, mitä eläimillä ei tunnu olevan, esimerkiksi välttämättä uskontoja tai semmoisia. Ja, mutta siis pointti on siis se, että nämä tämmöiset monimutkaiset ihmisyhteiskunnat, niin ne toimii siinä määrin, kun ne saadaan toimimaan niin kuin edes jossain määrin rauhanomaisesti. Mutta meillä on jäänyt vieläkin vähän semmoinen, että me niin kuin ei nähdä, tai siis me hyväksytään aika paljon semmoista väkivallan tai pakkovallan käyttöä. Se on niin kuin aika normaalia sitten kuitenkin. Se on niin kuin meidän yhteiskunnan ytimessä. Se, että kun lapsi tulee kouluun, niin ei se tule sinne sen takia, että se haluaa oppia näitä asioita, vaan sen takia, että sen on pakko tulla sinne. Ja jos se ei tule, niin viime kädessä poliisi hakee sen sinne. Ja jos se vastustaa sitä poliisia, niin se poliisi ottaa sen väkisin sinne. Tai se ei ole silleen, että okei, ihanaa, me omistetaan yhdessä asioita ja me kaikki halutaan antaa yhteisen kassa, vaan se on silleen, että no, sä maksat niitä veroja tai itket ja maksat. Ja jos et vieläkään maksa, niin sitten tulee poliisi. Ja jos et niin kuin vieläkään lähde vaikka mukaan ja vastuutat tai niskottelet, niin sitten tulee kovemmat otteet ja tälleen. No. Niin me kuitenkin eletään edelleen niin kuin viime kädessä väkivallan uhalla hallitussa systeemissä, mikä on vähän semmoinen jälkijättänyt, vähän barbaarinen juttu. Mutta se tarkoittaa sitä, että pienestä asti me kasvetaan semmoisen maailman, missä toi tommoinen väkipakolla hallitseminen on se, mihin me kasvetaan. Niin sitten kun tulee joku tilanne elämässä, niin me lähdetään niillä samoilla keinoilla ratkoon sitä, mitä me ollaan vauvasta asti opittu. Eli pakko, määrääminen, pakottaminen, kieltäminen, uhkaaminen, rankaiseminen, ne on ne keinot, mitä me vieläkin, me hemmetin barbaarit täällä pääasiassa käytetään. Niin ei meidän pidä ihmetellä, miksi sitten jengi käyttää niitä myös nettikeskustelusta tai jossain, koska me ollaan vielä ihan barbaarin tasolla tässä yhteiskunnassa. Me ei ole vielä tajuttu sitä, että asioita voisi ja pitäisi pyrkiä ainakin lähtökohtaisesti hoitaa jollain fiksummilla keinoilla kuin sillä väkivallan uhalla. Niin. Ja minä teen sinulle jotain pahaa. Minä hyökkään sinun kimppuun, jos et ole samaa mieltä tai jos et jotenkin toimi minun mieleni mukaan. Väkivalta niin sanana, niin sekin vaatii määrittelemistä, kun jos on henkistä tai fyysistä väkivaltaa, niin se, mun mielestä mä tiedän paljon sellaisia tilanteita, missä henkinen väkivalta on paljon raaempaa kuin se, että jos niin kuin vaan reilusti vedettäisiin turpiin. Tämmöinen henkisen väkivallan käyttö, niin se voi olla hyvin kylmää, hyvin raakaa, ihan jossain parisuhteessa tai perheessä. Ja sitten jos mä taas mietin tuota väkivallalla kasvattamista, että uhataan tai sanotaan niin, että lapsella on pelko ja tämmöinen, niin mä katson luontoa, niin kyllä sielläkin niin leijonat, emot, niin kyllä ne niitä poikasiaan kurittaa. Ja ärhentelee niille ja näykkii, ja et kuinka niin onko se sitten luonnotonta vai luonnollista se väkivallalla vieminen. Se on kuitenkin yksi, jos katsoo esimerkiksi Jordan Petersonin, niin se puhuu sitä vihasta ja aggressioista ja väkivallasta niin ihan niin kuin positiivisena selviytymiskeinona monastikin tilanteessa riippuen. Mä en ole niin kuin sitä vastaan niinkään, mutta mä olen nimettömänä sen tekemisen vastaan, koska silloin kun ihminen anonyyminä hyökkää trollaa tuolla jossain niin kuin paskahousumaisesti, niin se on mun mielestä alhaisinta käytännössä, mitä ihminen voi olla. Eli se ei pysty, se tekee sen olematta itse paikalla vastuussa sitä tekemisestään. Ja se on suurinta pelkurimaisuutta ja paskahousuisuutta, mitä mä niin kuin voin käsittää. Että anonyymit trollaa tuolla. Sitten jos se on niin kuin, sen mä vielä niin kuin ymmärrän, että siellä keskustellaan, kaksi ihmistä keskustellaan, toiset loppuu argumentit ja sitten se menee henkilöön. Se on niin kuin semmoinen välimuoto, mutta se ei ole niin paha, sen mä voin niin kuin jättää näin. Mutta se, että häntä mun ei tarvitse niin kuin sillä halveksi, mä vaan ihmettelen, mitä helvettiä, että miksi sä menet niin kuin henkilöön. Mutta sitten kun tulee joku anonyymi trolli hyökkäämään, niin siinä mä tunnen niin kuin semmoista ihan syvää halveksuntaa, ihan semmoista puhdasta halveksuntaa. En mä tunne edes vihaa enkä sääli, vaan puhdasta halveksuntaa, koska mun mielestä ne on halveksuttavimpi ihmisiä kuin on, ketkä savuverhon takaa pyrkii toisia loukkaamaan. Loukkaisi sitten reilusti, tulisi loukkaamaan niin kuin omalla naamallaan. Ja silloin mä voin sanoa, että okei, no otetaan se matsi ja katsotaan. Mutta nämä on vaan niin
tämä aika on mennyt semmoiseksi, että ihmiset tekee itsestään halveksittavia. Ne ei arvosta itse sen vertaa. Mulla on esimerkiksi, mulla on muutamia sosiaalisilla medioilla alustat, melkein kaikilla suurimmin. Mä olen kaikissa omalla nimelläni. Mä en ole missään nimimerkillä. Mä en tee netissä mitään nimimerkinä. Mä olen kaikki omalla nimelläni. Koska mulla on munat siihen. Mä pystyn tekemään niin. Ja sen tähden niin mä toivoisin, että muutkin pystyisivät ja arvostaisivat itse sen verran, että olisivat omalla nimellään silloin, kun heittelevät sitä pahaa oloa siellä paskaas. Joo, ja siis on silleen tosi samaa mieltä kyllä just tuosta luontoasiasta, että kun mekin ollaan myös eläimiä, meissä on myös se puoli, niin on hirveän tärkeää integroida se ja olla sinut sen kanssa ja niin kuin nostaa kunniaa myös se kaikki aggressio, ja varsinkin esimerkiksi miehenä, niin harrastaa vaikka painia tai tennistä tai jotain kamppailua, vaikka shakkia tai jotain tämmöistä, että se on tosi hyvä, mutta just, että jos me yhteiskuntana tai ylipäänsä ihmisten välissä ihmissuhteissa halutaan saada ne jutut toimimaan hyvin, niin silloin on hyvä, että me ei käytetä nimenomaan just pakottamista, pakkovaltaa, väkivaltaa, tällaisia asioita meidän tavoitteiden saavuttamiseen, koska se on niin kuin musipäisyyttä se, että ai nyt sä et halunnut toimia mun haluamalla tavalla, no nyt mä hyökkään sun kimppuun sen takia. Se aggressiivisuus on hyvä, mutta sen käyttäminen toisten niin kuin kyykyttämiseen, jotta he toimisivat minun haluamalla tavalla, niin se ei ole sivistynyttä. Ja jos me alennutaan sille tasolle, niin silloin me ollaan nimenomaan vaan niin kuin barbaareita ja vaan eläimiä. Sitten me voidaan elää tuolla luonnontilassa. Me voidaan elää tuolla niin kuin leijonat, mutta me ei voida rakentaa toimivaa yhteiskuntaa sitä kautta. Joo, ja katos nyt, mitä esimerkiksi meidän hallitus tällä hetkellä tekee. Se nimenomaan just alistaa ihmisiä ihan väkipakolla, niin jos ajattelee 48a-pykälääkin, että hoitajan pitäisi ottaa pakosta joku rokote, sen uhalla, että menettää työpaikkasi, mitä se muuta on kuin väkivalta? Se on ihan suora väkivalta. Ja jokainen, joka on sen puolesta äänestänyt, niin sen kannattaisi mennä itseensä. Eli jos ajatellaan niin kuin Vapaudenliittokin poliittisesti, niin mun mielestäni, siis mä kannatan vapautta niin viimeisen asti, mutta mä kannatan myös vastuuta siitä, että ihmiset ottaa myös vastuun siitä vapaudestaan. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että meillä on esimerkiksi perustuslaki, mitä pitää noudattaa. Me erotaan sillä näistä metsän elukoista, että meillä on laki, minkä mukaan tämä yhteiskunta pyörii, ja sitä noudatetaan, ja sen on enemmistö päättänyt, että semmoinen laki tehdään ja semmoinen pidetään. No nythän meillä on vaan tietty porukka, mikä kävelee meidän perustuslain yli ja poistaa ihmiseltä itsemääräämisoikeutta, ja tätä kautta niin toimivat niin kuin väkivaltakoneisto apunaan. Ja tämä on semmoinen, mikä saa mut niin kuin, tiedätkö, reagoimaan ja raivoihin, että ei tämä voi olla näin. Ei ihmisiä voida tällä kohdella, varsinkaan Suomessa vuonna 2023, kun oltaisiin jossain saakelin Pohjois-Koreassa. Ja se sai mut niin kuin lähtemään liikkeelle sitten myös edustajaehdokkaaksi, että jonkun kaltainen saakelin ryhti tähän pitää tähän touhuun saada. Eli, ja kyllä mä olen sitä mieltä, että jos ajatellaan yhteiskunnan toimivuutta, niin kyllähän meidän, ja sitä väkivaltaa, niin väkivaltakoneistoa tarvitaan silloin, kun se on niin kuin oikeassa käsissä. Ja kuka määrittelee sen, että se on oikeassa käsissä, niin sehän on sitten tietysti se dilemma. Mutta jos me perustetaan perustuslakiin ja meidän väkivaltakoneisto on suojaamassa sen perustuslain noudattamista, niin kyllä mä olen sitä mieltä, että poliisille pitäisi antaa enemmän valtuuksia, poliisille pitäisi antaa enemmän aseita nyt, kun tuolla on rikollisjengit kaduilla ja ihmiset pelkää kulkea kaduilla. Nyt rupeaa Tampereellakin olemaan sitä, että nuoretkin on sanonut, että he uskalla mennä kaduille. Ja poliisi on täysin munaton tässä, koska sen ei anneta toimia, koska meillä on tuo liberaali hallitus. Ihan sama kuin jenkkiläiset poliisilta otettiin niin kuin valtuuksia pois ja annettiin demarien polttaa kortteleita, mikä on niin kuin semmoinen visio, mitä ei ikinä voisi uskoa, että semmoinen voisi edes tapahtua, mutta se on Amerikassa arkipäivää tällä hetkellä, että poliisit käsketään pois ja kortteleita poltetaan, ihmisten omaisuuksia poltetaan, ihmisiä kuolee jopa siellä siihen. Ja tämä sama suuntaus on Suomessa menossa nyt, ja se tarvitsisi saada niin kuin poikki. Kyllä mä sitä mieltä olen, että kyllä se tietyllä kurilla täytyy ne lapset kasvattaa ja se tietyllä kurilla täytyy hoitaa myös yhteiskunnan turvallisuus ja yhteiskunnan toimivuus. Mä en näe, että semmoinen olisi mahdollista semmoinen maailma, missä kaikki olisi kaikki olisi henkisesti niin kehittynyt, että kaikki vaan neuvoteltaisiin, kaikilla olisi kivaa. Se ei ole mahdollista muuta kuin unelmissa. Se on ihan niin kuin kommunismi, että kommunismi on järkyttävä, hieno ismi, todella upea ismi paperilla. Mutta kun sä pistät sinne ihmisen joukkoon, niin se menee reisille. Sama juttu, tuommoinen hieno yhteiskunta, mitä haaveillaan, niin
että siellä ei olisi mitään tuommoisia ristiriitoja ja kaikki pystyisi keskustelemaan ja kaikki asiat olisi hyvin, niin se on hieno ajatus, mutta mä en näe, että se voi olla mahdollista enää siinä vaiheessa, kun sinne pistetään ihminen joukkoon, koska me ihmiset mennään sinne omine ristiriitaisuuksine, niin jotenkin semmoinen, mä tavallaan olen sitä mieltä, että, ja totta kai, nyt kun 2015 vuonna, kun meidän rajat avattiin ja tänne ruvettiin väestöä vaihtamaan, että ne tuotiin niin kuin väkeä muista kulttuureista, niin me 1-2 työnnettiin meidän nyrkkisivuun, eli armeijasivuun, me työnnettiin meidän rajavartiostosivuun, me työnnettiin jopa meidän tullisivuun, koska sieltä tuli paperittomat sisään, ja pistettiin meidän varusmiehet, otettiin niiltä pyssyt pois ja pistettiin ne kantamaan näiden tulijoiden laukut linja-autoihin. Yeah. Niin mun silmissäni koko yhteiskunnan perusta romutettiin sillä hetkellä. Ja se oli perussuomalaiset hallituksessa. Niin, käytännössä joo. Että siellä oli muitakin, mutta tämä oli niinku globaalistien käsissä tämä touhu. Ja sitten kun ne suunnittelee sitä, että saataisiin semmoinen yhteinen maailmanhallitus ja kaikki kulttuurit, kaikki olisi vain yhtä ja olisi semmoinen kaunis pallo, missä ei enää olisi rajoja, ei olisi valtion rajoja, kaikki olisi yhtä ja me oltaisiin sesku ja velji. Kyllä, hieno ajatus, tosi kaunis ja kannatettava, mutta kun sitä lähdetään toteuttamaan, niin siinä tapellaan vuosisadat ennen kuin se tulee koskaan toteutumaan ja se on helvetimoista kärsimystä vuosisadat plus, että siellä kuolee miljoonia ihmisiä siihen touhuun. Se vaan ei toimi silloin, kun sinne pistetään ihminen joukkoon. Ja tätä mä koitan niin kuin huutaa, että hei, miksi me nyt, kun meillä on hieno järjestelmä, niin miksi me ruvettiin niin kuin ehjää muuttamaan tai ehjää korjaamaan? Ei ole mitään järkeä ruveta muuttaa tätä miksikään utopiaksi, koska se ei tule koskaan toimimaan. Joo, se ei vaan niin kuin voi toimia. Joo, ja sitten on mielenkiintoista just pohtia sitä, niitä syitä, että mitkä vaikuttaa siihen, että miten paljon vaikka niitä poliiseita missäkin tarvitaan. Että esimerkiksi Jenkkilä, niin siellähän, no sanotaan, että jos siellä poliisien rahoitusta vaikka vähennetään, niin alkaa korttelit palaa. Ja yksi syy siihen on just se, että kun se on semmoinen kulttuurien sulatusuuni, mikä siinä on totta kai paljon hyvää. Mutta sitten taas kun esimerkiksi Intiassa, siellä on tämmöinen niin kuin perinteinen yhtenäiskulttuuri ja perinteiset arvot ja perinteinen uskonto ja muuta, niin siellä on kuulemma, mä oon kuullut näin, en ole tarkastanut, mutta kuulemma siis tosi vähän poliiseja per kansalainen, ja ei mitään niin kuin ongelmaa. Ja niillä poliiseilla ei ole muuta kuin tyyli jotkut kepit useimmilla. Mutta ei ongelmaa, että jos siellä joku yhteisössä käyttäytyy huonosti, niin muut on silleen, ottaa sen puhuttu, että hei, mikä ongelma? Että ne vähän niin kuin huolehtii, yhteisö niin kuin huolehtii tietyllä tavalla itsestään. Mutta sitten jos yhtäkkiä siellä vaihdettaisiin väestö, ja tulisi ihan eri kulttuurit ja tälleen, niin kyllä se väkivalta lisääntyisi ja poliisien tarve lisääntyisi. Se on vaan niin kuin fakta. Tiedätkö, Intiassakin järjestänä kaikki suurimmat kriisit, ne on just nimenomaan tuossa kulttuurien törmäyksestä johtuvaa historiassa. Kyllähän britit sai siellä, kyllähän se niin kuin näkyy. Jostain kumman syystä niin nyt on semmoinen kauhean vimma tasapäistää koko maapallo ja tehdä sitä jonkun. Siis tää on jotenkin, ja jos miettii suomalaisiakin ja Suomea, Ja globaalistit puhuu mielellään, liberaalit puhuu mielellään, että vähemmistöjä täytyy suojella ja vähemmistöjä täytyy auttaa ja näin. No kun katsotaan Suomea ja suomalaisia, me ollaan kai joku 0,07% maailman väestöstä ja kulttuureista ja maailman kielialueista. Me ollaan niin kuin kaikin puoli, me ollaan pirun pieni vähemmistö tämä Suomi. Uhan alueen alkuperäiskansa. Niin, kyllä mun mielestäni niin tätä pitäisi suojella silloin ja pitää niin kuin yllä, ettei niin kuin tieteen tahtoi tuhota. Mutta joo, toi on mielenkiintoista pohdintaa kyllä, toi on hyvä pointti, toi Intian, kun heitit tuohon, se on hyvä laboratorio aiheelle. Ja jenkit sitten taas kontrasti. No Ruotsi on nyt tietysti aika hurja tilanne, että tai tietysti Alexander Stubb on sitä mieltä, että Ruotsi on turvallinen maa ja siellä ei mitään tapahdu, mutta kun menee paikan päälle katsomaan, niin ihmisiä tapetaan viikoittain siellä ja pyssyt paukkuu ja granaatit paukkuu, niin kyllä jotain on tapahtunut ja Ruotsin tiellä me ollaan. Että siinä mielessä perussuomalaisilla on hyvä että ovat pääsemässä valtaan, koska heillä on järkevä maahanmuuttopolitiikka. Siinä mielessä se on huono, että se pääsee valtaan, koska he on sitten taas Naton ja sodan ja tappamisen puolella. Että onneksi on sitten taas Vapaudenliitto, koska me kasvetaan lujaa sen tähden, kun me ollaan niin kuin rauhan ja itsenäisyyden puolella ja tämmöisen niin kuin suomalaisuuden puolella. Ja mun oma näkökulma menee niin hyvin yksin Vapaudenliiton puolueohjelman kanssa, että
Mulla on semmoinen näkökulma vaan, että Suomen ei pidä ottaa osaa toisten sotiin. Ei se ole ottanut, niin se ei pidä nytkään ottaa. Eli Suomen pitäisi olla puolueita. Sitten kysyy multa, että mitä mieltä sä olet Ukrainasta, mitä mieltä sä olet Venäjästä. Mä ajattelin, mä oon niistä mitä mieltä, kun mä olen puolueeton. Mä olen henkisesti puolueeton. Mä olen Suomen puolella. Mä en lähde ottamaan osaa toisten sotiin. Mä en kaipaa mitään draamaa elämääni. Me ollaan Suomi on kuitenkin maa, mikä on yksi Euroopan parhaimpi, vitsi, maailman parhaimpia maita ollut. Me ollaan oltu vauraimpia maita ja tasa-arvoisempia, turvallisimpia ja kehittyneimpiä maita. Ja nyt sitten niin me ei taideta enää olla taloudessa edes top 100. Me mennään niin kuin rytinällä alaspäin ja meidän moraali ja turvallisuus on viety. Nyt me pelätään täällä, että tuleeko nyt sitten ydinsota heti vai tuleeko kylmä sota ensin. Että tuodaan tänne jotkut vieraat puolustusvoimat ja ydinsiilot rakennetaan tänne, niin se on morjens. Me ei saada enää sitä Suomea takaisin, jos tätä kehitystä ei pysäytetä nyt tähän päivään. Tästä me saadaan se vielä takaisin, mutta jos me päästetään se niin pitkälle, että me ollaan jossain helvetin Natossa, niin me ei saada sitä Suomea enää takaisin. Sitä pientä 0,07% kaunista maata, mikä me on oltu ja ollaan niin kuin tässä maailmassa. Että me ei saada sitä enää takaisin. Tästä lypsetään ja kuivaksi ja tästä tehdään joku helvetin periferia. Tässä kohtaa mä olen niin kuin valmis niin kuin taistelemaan viimeisen saakka ja pistämään itteni likoon. Tämä kehitys täytyy pysäyttää, tämä on liian hieno maa tuhottavaksi. Ja tuosta väkivallan käytöstä, niin se on aika erikoista, että jos mä, no ottamatta sitten sen enempää mihinkään trolleihin kantaa, mutta mä olen niin kuin rauhan puolella ja sitten nämä trollit puolustaa sotaa, ne puolustaa niin kuin näitä puolueita, mitkä on sen kannalla, että meidän tarvitsisi mennä toisten sotiin. Tuossa yksi, kun mä rupesin puhumaan, että Suomen pitäisi olla puolueita, niin mun yksi ukrainalainen ystävätär, nainen, mikä asuu Suomessa, tuttava, niin se veti herneen enää ja sanoi, että kyllä meidän Kari täytyy auttaa, Suomen täytyy auttaa ukrainalaisia. Mä sitten sanoin, että minkä tähden, että miksi me, tuolla on 10 muutakin sotaa meneillään, että miksi meidän tarvitsisi tähän sotaan sitten ottaa osaa, sen tähden kun telkkari käskee 24-7, niinkö, senkö tähden. Että tuolla on muitakin sotia meneillään, että ei me niihinkään osaa oteta. Joo, mutta siellä naisia ja lapsia kuolee. Mä sanoin, että okei, onko sä nyt sitä mieltä, että Suomen tarvitsisi mennä siihen sotaan mukaan, eli viedä sinne meidänkin naiset ja lapset kuolemaan siinä sodassa. Sekö pelastaisi sitten Ukrainan naiset ja lapset? Mä olen sitä mieltä, että se sota olisi ollut ohi 2 viikossa, jollei länsi olisi mennyt sinne, jollei me oltaisi menty Sanna Marinin johdolla ja Salen johdolla viemään sinne aseita ja muut maat. Se sota olisi ollut ohi jo, mutta nyt kun sitten viedään aseita ja viedään sitä tukea, niin tappaminen jatkuu. Sitten kun me yritetään saada se tappaminen poikki, että hei, diplomatia, neuvottelu, sillä tavalla sodat loppuu. Ei, kato, kun rautaa rajalle vaan, että ne täytyy niin kuin tappaa ne kaikki venäläiset. Niin sitten kun mä yritän vastustaa tota kehitystä, tiedätkö, niin sit meikäläiset on niitä pahiksi. Vaikka me ollaan niin kuin isämaallisia rauhan puolella, niin me ollaan, siis tämä koko maailma on niin kuin kääntynyt ihan ylösalaisin. Tämä on kääntynyt niin kuin niin ylösalaisin, että hyvän puolella olevat ihmiset on pahoja. Ja sitten mediassa niin valheet on totuuksia ja kirkko ei opeta enää kristillisyyttä ja yliopistot ei mene enää tieteen mukaan eikä opeta niin kuin tiedettä, vaan ne opettaa jotain ihan muuta. Ja jos mä olisin uskonnollinen ihminen, niin mä voisin oikeasti sanoa, että nämä nyt taitaa olla niitä lopun aikoja. Että kyllä jotain on tapahtumassa, koska kaikki kääntyy päälailleen. Mutta silti mä rohkaisen ihmisiä, että pysykää vaan niin kuin omana ittenäni ja pitäkää meteliä, niin teidän heimonne löytää teidät kyllä. Ja sen tähden mekin ollaan nyt kasvamassa Vapaudenliitto vahvasti, kun tämä meidän heimo löytää meidät. Moni muu ajattelee samalla tavalla kuin mäkin, että eihän tässä touhussa helvetti mitään järkeä. Mä en halua sitä sanoa ääneen, että mä olisin valmis niin kuin väkivaltaan asti puolustamaan Suomea, kun mä toivon, että siihen ei tarvitse mennä. Mutta sen mä tiedän, että meidän väkivallan uhka ei tule Suomen rajojen ulkopuolelta. Se ei tule, koska meidän vihollinen ei ole Suomen rajojen ulkopuolella. Suomen vihollinen on jo Suomessa ja se on Arkadianmäellä, koska me ei ohjata ulkoa päin. Suomea yritetään tavallaan nyt kaapata osaksi jotain ihmeellistä harmata massaa, ja se tapahtuu nyt sisältä päin. Ja tämä on se, mitä on puhuttu pitkään. Jenkessäkin on sanottu, että kommunistit sanoi jo aikoina, että ei heidän tarvitse vallottaa eikä taistella aseilla Amerikkaa vastaan. He menivät sinne pikkuhiljaa koulujen kautta, he rakentaisivat sitä sosialismia sisällä ja näin. Nythän siellä maa jakautuu, koska sosialistit, nämä globalistit on saanut siellä sen vallan.
Niin tämä sama on tapahtunut Suomessa. Ihmisten tarvitsisi vain herätä, että tämä ei ole mitään normaalia politiikkaa, eikä Suomen politiikkaa, mitä täällä Suomessa on nyt meneillään, vaan tämä on globalistien politiikkaa, meidän Arkadianmäkeen ohjataan ulkomailta. Ja siihen mä haluan pistää topin, mä haluan Arkadianmäelle taas suomalaisia ihmisiä päättämään Suomen asioista. Ja irti tästä kaikesta paskasta, mitä ne niin kuin ajaa. Ja niin kuin sanottu, niin en mä halua vielä tässä vaiheessa puhua, että mä olen valmis niin kuin väkivallalla sitä tekemään. Nyt vielä koitetaan parlamentaarisin keinoin tämän kerran. Wow. Mites tuossa, eikö 1,5 vuotta sitten taisi olla ne aluevaalit, niin olitko se silloin niin kuin eka kertaa tälleen poliittisesti aktiivisena? Mä heräsin silloin 1992 vuonna, kun mä raitistuin, niin silloin ruvettiin puhumaan, että Suomi on menossa johonkin helvetin EU-hun. Mä tiesin jo silloin, että no ei varmana ei ole itsenäisyyden kannalta hyväksi eikä talouden kannalta. Et mä varoittelin 1,5 vuotta ihmisiä, että älkää äänestäkö kyllä. No sit sinne mentiin ja ei ihmiset kauheasti kuunnellut, tai sitten ne vaalit väärennettiin, en tiedä. Ehkä ihmiset ei kuunnellut. Ne uskoi vaan, kun mediassa sanottiin, että siitä tulee meille paljon hyvää. Ja vaikka me huudettiin niille, että sitä ei välttämättä hyvää tule. No sitten kävi niin, että mä hiljennyin, siis keskittyin bisneksiin ja rakensin bisnekset lentoon ja myös siihen omaan kasvuun ja ihmisten auttamiseen. Siinä mentiin pitkään. 2015 vuonna sitten, kun tuli tämä, että ruvettiin sitä väestöä vaihtamaan, niin silloin mä heräsin, että mitäs helvettiä täällä nyt tapahtuu. Että nyt tapahtuu jotain ihan älytöntä, että tulli ei tee tehtävänsä, rajavartiolaitos ei tee tehtävänsä, poliisi ei tee tehtävänsä, eikä armeija tee tehtävänsä. Niin mä järkytyin silloin ja heräsin taas, niin kuin, että hei, haloo, nyt tarvitsisi jotain tehdä, että ei tämä näin voi toimia. Ja yritettiin sitten näitä nallekarhujen heittelijöitä vastaan taistella, näitä welcome refugees porukkaa herättää ja no se on aika tönkkö homma, koska niillä on niin vahva aivopesu taustalla lapsesta saakka koulu ja yliopisto, mutta nyt sitten niin jossain vaiheessa mä kuulin juttua radiosta suora lähetys, silloin mä kuuntelin radio vielä, silloin täällä autossa, niin me oltiin menossa Tiinan kanssa jonnekin ja mä kuulin, kun joku kaveri puhui fiksui maahanmuutosta ja se oli semmoinen kaveri kuin Timo Soini ja se oli suora lähetys tuolta Laukontorilta ja jostain kahvipöydästä. Kuuntelin sitä, että nyt tulee semmoista juttua, mikä resonoi ja liittyy ensimmäistä kertaa elämässäni puolueeseen. Mä olin siihen saakka ollut kokoomuksen äänestäjä. Kokoomuksesta mä olin lähtenyt sitä äänestämästä sen tähden, kun mä huomasin, että se ei ollutkaan enää yrittäjän asialla, se ei ollutkaan enää Suomen kansallinen kokoomus, vaan siitä oli tullut globalistipuolue ja se oli mennyt isojen globalistifirmojen puolelle. Että se ei ollutkaan enää yrittäjän puolelle. Mun piti lähteä sieltä perussuomalaisiin maahanmuuttopolitiikan takia ja nyt sitten, niin kun perussuomalaiset käänsi kelkkansa ennen sitä Seinäjoen puoluekokousta, kun mediassa ruvettiin ruumuttamaan Riikka Purraa puheenjohtajaksi. Joka media rupesi Riikka Purras puhua positiivisesti. Niin mä huusin porukalle siellä, että hei haloo, nyt pitäisi herätä, jos meidän vihollinen valtamedia alkaa puffaamaan jotain ihmistä puolueen puheenjohtajaksi, siinä pitäisi hälytyskellojen soida. Että ottakaa sun askel taaksepäin ja katsokaa, mutta ei se mitään auttanut Riikka Purrasta puheenjohtaja. Mä sanoin silloin, että mä katson 2 kuukautta, että jos tämä kääntyy globalistiseksi tai touhu, niin minä poika häivyn. Mä kattelin vähän kauemmin sitä, mutta sitten kun ne rupesi menemään piikkimyönteiseksi ja mä olin sitten jo Tampereella, niin perussuomalaisten valtuustoryhmä, mä olin niin kuin varajäsenenä tuossa valtuustossa, niin mä sain olla siinä työssä mukana. Mä en ollut niin kuin salissa, mutta mä sain olla siinä työssä mukana niin kuin opettelemassa ja näin, niin siellä ruvettiin puhumaan sitten vaan niin kuin niitä näitä kaupungin asioita ja kukaan ei puhunut niin kuin rokotuksista mitään ja mun rupesi kavereita, mun yksi ystävä kuoli siihen rokotteeseen heti ekan piikin jälkeen ja lukuisia aivoverenvuotoja, että sillä tuli veri meni puuroksi, niin se oli mikä havahdutti ja sitten rupesi muitakin tulemaan erilaisia. Niin mä rupesin sanomaan, että hei, meidän tarvitsisi vähän keskittyä muuhun asioihin kuin Tampereen kaupungin kukkaistutuksiin ja parkkipaikkoihin, että johonkin muuhun tarvitsisi keskittyä, että ihmisiä tapetaan ja no ei siinä sitten mitään, niin sieltä rupesi sitten omat, eli perussuomalaiset hyökkäämään, että mene sinä Kari sinne internettiin niiden muiden foliohattujen kanssa. Ei jumalauta. Mihin aikaan tarkalleen ottaen tämä oli? 2020 jossain kohtaa. Ei, kun 21. Se oli 21, joo. Ja fakta oli silloin vaikka kuinka paljon, mutta kaverit oli, tiedätkö, silmät kiinni siellä ja korvat kiinni, niin ei halunnut kuulla. Ja mä ajattelin, että okei, jos tämä on näin munatonta meininki, niin mä ilmoitin sitten tälle mikä se Luukkasen Artolle sille uudelle puolueen sihteerille soiti Helsinkiin, että
täällä on nyt, mä lähden vetämään, että tota, ei tässä tule mitään, että tämä porukka, missä mä en enää halua olla. No sen jälkeen ne on mennyt sitten NATOon sotakiimaan, sekosivat aivan täysin Halla-Aho, mitä mä olen pitänyt viileänä hyvänä jätkänä, niin sekos niin kuin, tuli hullutes kanssa kaapista niin kuin rytinällä. Ja se oli silloin, että tämä ei ole, niin kuin, tämä ei ole, mä olin siinä vaiheessa jo kerennyt lähtemään sieltä, mutta sitten rupesi tulemaan lisää näitä. Mä olin, että tämä ei ole se puolue, minkä pitäisi Suomen johtaa. Tämä ei ole semmoinen puolue, mikä on mun koti. Ja tota, sitten mä, kun olen lähtenyt sieltä, niin Turtiaisen Ano soitti sitten ja pyysi, kysyi, että tunnekko. Mä sanoin, kyllä mä tunnen, olen se on seurannut ja hyvä settiä vedät. Hän sanoi mulle, että pystytäänkö Tampereelle Pirkanmaan VKK paikallisyhdistys. Mä sanoin, kyllä mä sen pyydin, seuraavana päivänä vastasin sitten, että kyllä mä sen pystytään voi, mutta mä en ole mikään yhdistysjyrä, että mä olisin sen aikaa puheenjohtajana, että saadaan siihen joku muu. Lähdettiin tekemään, saatiin hieno nousu ja väke rupesi tulemaan ja ruvettiin tekemään kaikki valmistautumisia ja omavaraistaloutta ja vaihtotaloutta ja tämmöisiä eri ryhmiä. Ruvettiin rakentamaan sairaanhoitajia, piikittömiä. Hieno nousu ja hyvä pöhinä ja sitten rupesi tulemaan puolue VKK-johdolta semmoisia ulostuloja, että porukat niin kuin kintat tipahti ja purkka pysähtyi ja ihmeteltiin, että mitä helvettiä. No, mä sain uudestaan porukat sitten vielä tulille, että kyllä se tästä, että se oli vaan tuommoinen lipsari, että kyllä se tästä, ja se porukat uudestaan nousu, niin taas tulee ulos tulle. Mä ajattelin, mitä hitto? Eihän tästä tule mitään, jos sä yrität kansanliikettä perustaa, ja puolueen johto rupesi sitä niin kuin pysäyttämään, ja sitten kun sieltä tuli se kolmas ulostulo, että porukat niin kuin pysähtyi täysin, niin sitten me päätettiin vetää homma alas, että sun on aika vaikea rakentaa kansanliikettä, jos puolueen johto rupeaa rajaamaan sieltä tiettyjä kansanosia pois. Se on aika tönkkö homma, niin me luovuttiin sitten, ja tuossa oli sitten tietysti Vapaariliitto siinä aikana jo kehitteillä ja ne oli pystyttänyt sen ja mua oli pyydetty sinne sitten monta kertaa. No sitten mä ilmoitin, että okei, no kyllä mä nyt sitten voin tulla ja sitten ehdokkaaksi. Ja hei, VKKsta sen verran, niin sinä aikana kun lähdettiin nousuun, niin mä tein muutaman videon aluevaaleihin niin ne videot lähti porukalla, sai hyvän vastaanoton ja porukat innostui niistä ja pisti niitä jakoon. Ja ne pisti mut aluevaltuustoon. Eli mä sain kolmella videolla joku vajaa 1800 ääntä, mikä oli enemmän kuin Veikko Vallin ja Kalervo Kummula yhteensä omilla kampanjoillaan. Niin mä sain niin kuin nollabudjetilla kolmella videolla tuplasti, yli tuplasti niiden kahden kamerin äänet, äänimäärän. Niin se oli jonkun kaltainen vaalivoitto. Se oli aika iso voitto. Täysin tuntematon kaveri kolmella videolla, niin se oli semmoinen, että oho, no sitten mä löysin sitten aluevaltuustossa, mä olen siellä vuoden istunut ja rakennettu sitä, tämän vuoden alkuun saakka rakennettiin sitä taustaa ja palvelustrategioita ja kaiken kaltaisia budjetteja sun muita on siellä äänestelty ja väännetty ja tutkittu, että mä olen niin kuin siellä ollut opiskelemassa. Joku kysyi multa, että mitä mieltä sä olet sitä aluevaltuustosta, yleensäkin tästä sotesta, yleensäkin tästä järjestelmästä, niin hyvinvointialueita ja näistä, niin mä olen jo sanonut, että en mä niin osaa sanoa. Mä osaan sanoa vasta ehkä ensi syksynä joskus. Mutta nyt on vasta oltu muutama kuukausi, niin ei osaa vielä oikein muodostaa mielipidettä. Siellä on tehty todella hyvää työtä ja se poistaa päällekkäisyyksiä, mutta mä en ole vielä nähnyt minkä kaltaisia laskelmia, että kuinka paljon se auttaa tai haittaa kenttätyötä, kuinka paljon se maksaa tai tuo säästöjä. Mulla ei ole näistä vielä niin sellaista kuvaa. Niin mä uskon, että syksyllä mä pystyn vastaamaan tuohon kysymykseen, että jatketaanko sitä vai ruvetaanko vetämään alas. Että sen tietää vasta silloin. Nyt sitten niin tehdään samaa eduskuntavaaleihin, että mulla on iso porukka jakamassa videoita ja koko ajan niin porukka kasvaa vaan, kun niin tuossa alussa sanoin, että näköjään tällä ajalla on tilaus nyt siihen, että ihmiset on hädissä, ihmiset on tuskissa, ihmiset on hämillään. Ihmiset on pettyneitä, ihmiset on vihaisia, ja sitten kun ne näkee, että hei, nyt on suoraselkäinen porukka, Vapaudenliitto, siellä on suoraselkäis jengi, tämän taakse mä haluan mennä, että me kootaan nyt ihmisiä niin kuin tavallaan aseisiin sillä puolustamaan tätä isänmaata, että tämä liike on nyt aika vahva, ja meillä on vielä viikko aikaa, tai niin kuin, joo viikko, nyt on lauantai, kun tämä tehdään, ja viikon päästä sunnuntaina on vaalit. Mielenkiintoista nähdä sitten, kuinka pitkälle päästä. Toivottavasti meiltä mahdollisimman moni pääsee läpi. Meillä on siihen mahdollisuus kyllä, mutta töitä se vaatii ja
se vaatii nyt semmoisia ihmisiä, mitkä on ihan saakelin läpikotaisen kyllästyneitä tähän nykytouhuun. Ja silloin ne ymmärtää, että noita nykyään vallassa olevia puolueita ei kannata antaa yhtään ääntä niille, jos haluaa tämän tilanteen muuttua. Vapaudelit on kumminkin semmoiset taustavoimat ja semmoista ammattitaitoa siellä taustalla, että meidän on hyvä mennä. Että mäkin olen tavallaan vaan sotilas tässä, että mä en ole minkään alan niin kuin asiantuntija, mitä politiikassa vaadittaisiin. Tietysti mä katson kaikkea ihmisyyden kautta, siinä mä olen asiantuntija. Ja kaikki päätökset pitäisi tehdä ihmisyyden kautta. Mutta meillä on taustalla semmoinen remmi, mikä oikeasti talouden ammattilaisiin, politiikan ammattilaisiin, kansainvälisen kaupan ammattilaisiin, ja ne on siellä tavallaan nimettömänä taustalla toimimassa. Meillä on ihan helvetisti asiantuntemusta Vapaudenliitossa, ja sen tähden, että tämä on niin kuin hieno viedä, että se on helppo pistää itse peliin, kun tietää, että se systeemi kantaa. Mä vaan toivon, että ihmiset oikeasti lähtisivät nyt äänestämään ja antaisi siellä omassa vaalipiirissä Vapaudenliittolaiselle äänen. Tehdään oikein kunnon muutos näihin, tähän touhuun. Wow. Täällä tuli Timolta kysymys, että miltä siellä aluevaltuustossa näyttää sorona, eli korona-asiat nykyään? Erinomainen kysymys. Erinomainen kysymys, koska toi on se, mikä mua pyörittää nyt joka päivä. Ja mä tulen ilmeisesti olemaan sit se, joka siihen tekee jonkun kaltaisen muutoksen. Mä olen nyt siellä ollut sen vuoden pian. Mä en tiedä, kuinka olen siellä ollut. Covid on kestänyt mitä 2-3 vuotta. Pirkanmaan, tai yleensäkin nämä aluevaltuustot, niin se on korkein terveydenhuollosta päättävä toimielin. Me ollaan kaikkein korkein. Eli meidän alla on hallitus. Ja, eli me ollaan se kaikkein ylin päättävä taho. Okay? Meitä on 79 siellä Pirkanmaan aluevaltuustossa. 79 valtuutettu. Meillä on siellä valtuustosalissa ihan helvetinmoinen virtahepo keskellä sitä valtuustosalia. Virtahepo valtuustosalissa. Mä mainitin tuossa aiemmin esiin budjetteja ja kaikki hoitostrategioita. Me on puhuttu hoitajan mitoituksesta, hoitajien määrän riittämättömyydestä, tarvitsee tuoda ulkomailta hoitajia. Samaan aikaan puhutaan hoitajien työarvostuksesta ja tuoda halpatuontia niiden ammattilaisten ohi, suomalaisten ammattilaisten ohi. Okei. Koko aikana, koko tämän vuoden aikana, kun ottaa huomioon, että kuinka paljon meillä on rokotehaittoja, kuinka paljon se työllistää sairaaloita ja terveyskeskuksia, kuinka, mäkin tiedän monta tapausta, esimerkiksi vanhuksia, kenellä on tullut piikistä ruusu, ja sitten käydään kotona hoitamassa niitä potilaita. Tullut niin kuin ylimääräistä hoitotyötä helvetisti. Samaan aikaan on hoitajia potkittu pois, 48A-pykälän takia, kun ei suostu pistämään itse sitä piikkiä. Nämä on kaikki totta. Yep. Koko tämän vuoden aikana, kun budjetista puhutaan ja hoitajapulasta ja näistä, niin koko tämän vuoden aikana kertaakaan yksikään puolue, yksikään valtuustoryhmä, yksikään yksittäinen edustaja, valtuutettu ei ole sanallakaan puhunut rokotehaitoista ja rokotuksista yhtään mitään, kertaakaan siellä salissa, yhdessäkään kokouksessa. Mieti. Ja multa kysyttiin, että miksi et sä oot puhunut, niin siksi mä näyttään pyörittänyt mua viime aikana, koska mä tulin ottamaan tästä puheenvuoroa, että hei, meillä on helvetimoinen virtahepo täällä salissa, ja mä tunnen täältä kaksi ihmistä täältä salissa, kenellä on itse rokotehaittoja, ketkä käy hoidattamassa haittoja. Ja kukaan meistä ei ottanut, vaikka me ollaan ylinpäättävä taho, kukaan meistä ei ole ottanut puheeksi rokotehaittoja tänä aikana. Eikö se olisi aika porukan kasvattaa munat? Mä tulen olemaan se ihminen, kuka pitää tuon puheenvuoron. Joo, just tässä googlasin, että joo, kun erikoinen episodi Turun, niin tämä oli, ei aluevaltuusto, vaan kaupunginvaltuustossa. Joo. Koronapuheenvuoro aiheutti ulosmarssin. Hammaslääkäri otti puheeksi siellä budjettikeskustelussa rokotehaitat ja puheenjohtajakin keskeytti se monta kertaa ja sanoi, että hei nyt budjettiin. No mä puhun budjetista, koska nämä on kuluerä. Niin ei. Porukka rupesi marssimaan salista ulos. Ja se oli perussuomalainen edustaja. Ainoastaan kaksi ihmistä jäi saliin mun muistaakseni hänen lisäkseen. Kaikki muut marssi ulos. Myös perussuomalaiset. Niin tämä oli myös yksi syy, minkä tähden mä katsoin, että perussuomalaisetkaan ei ole enää mun porukka. Wow. Eletään kuule erikoisia aikoja. Me eletään kuule Olli erikoisia aikoja. Hyvin erikoisia aikoja. Jep.
Mun täytyy melkein tässä vaiheessa sanoa, nyt on 1,5 tuntia vedetty, tuolla on synttäribileet alkamassa, mun pitää kuulemma sinne suunnistella jotain. Joo. Osallistumaan. Meillä on tullut nyt katsojaennätykset. Tässä on tällä hetkellä näyttää 140 yhtäaikaista liven seuraajaa. Vaikka mulla on siis ollut pelkästään ihan huikeita keskusteluita, huikeita tyyppejä, mutta kyllä sen huomaa, että kun Kari rupeaa puhumaan, niin ihmisiä vaan alkaa tulla. Että joku siinä on. Se kertoo sitä, että ihmisillä on hätä ja ne kuulee, että nyt puhutaan sitä, mitä hänkin on ajatellut. Tämän takia ne pisti mut aluevaltuustoon ja tämän takia ne yrittää monesti viedä tuonne Arkadianmäelle. Ja kyllä mä sen roolin otan. Olen ottanut jo, mä puhuin mielelläni näistä asioista, että tähän täytyy saada muutos. Ei me voida tätä maata tällain pilata. Se ehkä sitten resonoi. Hyvä, että pääsin. Olli, ystäväni, kiitos paljon. Sä teet tosi hyvää työtä. Kiitos, kun mä pääsin pörisemään. Ja oli hieno vetää tällainen niin kuin vapamuotoisesti, kun ei ollut mitään. Mä en edes tiennyt, mistä täällä puhutaan, niin kunhan nyt tuli lauantaina juttelemaan ja kaikille kuulijoille myös. Hei ystävät, pistäkää tätä videojakoa, jos uskallatte, jos löytyy kantti. Pistäkää jako, niin tulee Ollille paljon katsojia ja saadaan viestiä eteenpäin. Joo, mullakin tässä lukee Olli Posti 249, mutta mä oon sanonut koko ajan kaikille, että mulle annettu ääni voi auttaa esimerkiksi Vanessaa menemään siellä Helsingin vaalipiirissä läpi. Että tässä on vähän niin kuin sakkipelissä on niitä eri nappuloita, niin mä oon se semmoinen taustatukinappula sillä lailla, että Kari taas on just se semmoinen, mä en tiedä mikä se on shakkilaudulla, mutta se semmoinen, joka sitten kanssa menee sinne näin, vähän niin kuin miekka tanassa tai silleen. No. Kyllä siis mä oon mielessä käynyt sen läpi, että jos mä nyt jotenkin ihmeen kaupalla sattuisin itse sinne päätymään, niin olisi se ihan hauskaa. Se olisi niin kuin ihan hauska läppä, mutta se olisi nimenomaan vähän niin kuin hauska läppä. Mutta että sitten taas on ne tietyt tyypit, jotka mä ihan oikeasti haluaisin nähdä siellä. Ja Kari on, mä oon koko ajan sanonut, että Kari on niin kuin yksi mun ihan suosikkiehdokkaita just siinä, että olisi niin hienoa nähdä äijä siellä nimenomaan toimimassa, pitämässä puheita, ylipäänsä tutustumassa, juttelemassa niiden muiden kanssa. Ja niin kuin vahva mies, siis semmoinen vahva maskuliini suoraan sanottuna, mitä siis tarvitaan just tällaisissa tilanteissa. Joo, nyt tarvitaan äijää. Jep. Nyt tarvitaan äijää. Ollille kiitos, iso kiitos ja sanon minultakin onnittelut synttärisankarille ja viettäkää hienot bileet ja kaikille muille katselijoille, niin mukavaa päivänjatkoa. Kiitos kun seurasitte ja viedään sanomaa. Otetaan niin paljon Vapaudenliitolle ääni ympäri maan kuin suinkin ja lähdetään muuttamaan tätä. Kiitos tästä kun pääsin tulemaan. Joo, ja ehkä sen vielä haluan lyhyesti sanoa vaan siis kaikille uudestaan ja uudestaan, että kun perehtyy siihen vaalimatematiikkaan, jos siihen ei perehdy, niin saattaa ajatella silleen, että no joo, että jos halutaan joku läpi, niin sen pitää saada joku varmaan ainakin 10 000 ääntä. Mutta sitten kun meillä on ne suunnilleen täydet listat niin kuin suunnilleen joka piirissä, niin sitten kun noita on laskettu auki, niin monessa piirissä voi riittää, että keskimäärin jopa vaikka 400 ääntä per ehdokas näin niin kuin keskimäärin. Eli siinä, kun noita lähtee miettimään tolleen, niin tajuaa, että oikeasti jokaisella äänellä alkaa olla väliä. Yhden äänen merkitys on jo ihan niin kuin jonkinlainen siinä kohtaa. Eli se, että jaksaa nähdä sen vaivan, että laittaa ne 3 ykköstä ja ei väkäsiä, vaan 3 iitä siihen. Ja niin, pystyy. Joo, siis silleen, että ei tarvita, niin kuin toikin, että jotkut kokos 10 tyyppiä keskitti ääneensä sulle 10 ääntä, niin jos ei tarvita hirveän montaa sellaista porukkaa, niin... Joo. Kyllä se nyt on, ja pistetään näitä videoita vaan jakoon, niin yhä enemmän ihmiset saa tietoa. Mä aloitin tuossa just kampanjan näissä paikallisissa lehdissä, siinä oli 6, 7, 8 näitä Ylöjärvet sun muut Parkanot, mitä siinä oli semmoinen konserni, niin siellä on mun banneri pyörimässä nyt viikon 10 000 näyttöjä, kun sitä klikkaa, niin pääsee näkemään sen mun 11 minuutin videon, se tämä maa on varastettu, ja mä aloitin eilisen kampanjan, ja sinne on tullut jo 200, ketkä on katsonut sen videon sieltä bannerin kautta, niin tieto vaan leviää. Onko se YouTubessa se video? Se on Rumblessa sattuneesta syystä. Joo, just näin. Okei, mä käyn vielä tsekkaan sieltä Rumblesta ja laittelen vähän itsekin jakoon vaikka johonkin omiin kanaviin. Joo, laitetaan näitä jakoa, saadaan ihmisille menemään viestiin, että meillä on iso joukkue kasvamassa, mikä pystyy tekemään muutoksen. Jep. No näihin sanoihin ja Vapauden liitto, tervehdys vielä sen logon mukaan, miten toi nyt menee tolleen sulle kädet. En mä tiedä. All right. Kiitos kaikille. Hei, kiitos.